Moikka vaan! Ja tervetuloa tämän tuoreen Väärinajattelija-podcastin jakson pariin. Tällä kertaa mulla on vuorossa melkoinen erikoisjakso. Mulla on vieraana Jarna Lankinen. Jarna on mun vanhoja Kuopion tuttuja. Hän on 39-vuotias yrittäjä ja pienen lapsen äiti. Tämä on hyvin erityinen jakso mulle itselleni. Mä toivoin, että Jarna tulisi vieraaksi tähän podcastiin kertomaan oman tarinansa. Mä tunnen Jarnan vuosien takaa, ja kun tämä maailmanaika alkoi tuossa 3 vuotta takaperin, niin mä huomasin, että Jarna yrittäjänä oli ensimmäisiä ihmisiä, jotka esitti kritiikkiä niin sanottuja koronatoimia ja rajoituksia kohtaan. Jarna myös yritti lasta tuolloin, joten hän ei halunnut myöskään ottaa koronarokotetta. Sitten tapahtui se, mistä media kirjoitti ja maalasi uhkakuvia. Jarna sai koronan ja hän sai sen pahimman mahdollisen version ja joutui tehohoitoon. Mä halusin, että Jarna kertoo itse tämän oman tarinan teille, katsojille ja kuulijoille. Tämä on ehdottomasti tunteikkain jakso, jonka mä olen nauhoittanut, ja mun täytyy sanoa, että mun oli aika vaikea pitää itseni pakkaa kasassa, joten voi olla, että kannattaa varata nenäliina siihen lähettyville. Tämä on hurja jakso. Katso tämä hyvässä ajankohdassa. Ja tämä on Jarnan tarina sieltä niin sanotusti kuoleman porteilta takaisin elämään. Mä en oikeastaan osaa spiikata tätä jaksoa sisään, joten parasta, että sä vaan katsot sen. Ja jos sä tykkäät tästä podcastista ja tästä jaksosta, niin paina tällekin videolle yläpeukkua. Ota tää mun kanava tilaukseen. Klikkaa kellonkuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista. Ja jos sä koet tämän Jarnan tarinan tärkeäksi jakaa muille, niin laita tää videojakoon sun omissa sosiaalisen median kanavissa. Ja jätä totta kai lähtiessäsi kommentit. Mitä ajatuksia sulla herää tästä? Mutta mä en halua puhua tähän alkuun mitään tämän enempää. Väärinajattelija-podcastin jakso numero 12 ja vieraana Jarna Lankinen. Moikka vaan ja tervetuloa tämän tuoreen Väärinajattelija-podcastin jakson pariin. Ja tällä kertaa mulla on vieraana Jarna Lankinen ja sä ootkin mun vanhoja Kuopion tuttuja ja tänään puhutaan sun tarinasta ja viime vuosista. Tosi paljon tervetuloa Väärinajattelija-podcastiin. Kiitos, lämpimästi kiitoksia. Oon aika upeassa seurassa täällä puhumassani. Kiitos kovasti, että pyysit. Ja kiitos kun tulit. Mun mielestä sulla on tosi iso, voisiko sanoa, että selviytymistarina tässä taustalla ja mä koen hirveän tärkeäksi, että sä pääset kertomaan sen ja että ihmiset pääsee kuulemaan sen. Ja on tosi mielenkiintoista jutella sun kanssa, kun mekin sieltä todella monien vuosien takaa niin kun tunnetaan ja ollaan törmätty Kuopiossa. Viime kesänä juteltiin jonkin verran, mutta kun mekään ei ole ehditty tätä oikeasti niin kun käydä läpi keskenään, niin kyllä. Tosi mielenkiintoista jutella sun kanssa, että tässä tulee varmasti hyvin mielenkiintoinen lähetys. Kyllä, varmasti. Mut hei, mulla on 2 kysymystä, jotka mä aina esitän kaikille mun vieraille, ja lähdetään nyt tällä ensimmäisellä klassikolla liikkeelle. Eli sähän oot varmasti valtaosalle katsojista ja kuulijoista uusi tuttavuus, niin jos sun pitäisi omin sanoin kertoa, niin kuka on Jarna Lankinen? Hyvä kysymys, koska itsekin pohdin sitä lähes päivittäin, että kuka minä olen, mutta siis
Mä oon tämmönen hyvin spontaani, maanläheinen, pian valmis puutarhuri. Täältä Siilinjärvellä asun tällä hetkellä ja urheilua ja luontoa rakastava ihminen ja äiti myöskin ja hyvin innostuva uusista asioista ja matkustelusta ja kaikista uusista ystävyyssuhteista ja muusta. Olen tosi kiinnostunut elämästä ja tällainen 39 juuri täyttänyt hyvin elämän iloinen ihminen täällä päässä. 39 on hyvä ikä. Se, erittäin. Kohta tulee sitten se iso 4-0, mutta mun täytyy sanoa, kyllä, että musta tuntuu monella tapaa, että niinku semmoinen elämän paras vaihe alkoi niinku 30 puolivälin jälkeen. Että nuorille kuulijoille ja katsojille niin voin sanoa semmoisen lohdutuksen sanan, että se on oikeasti aika kiva olla 40, kun on aika sinut itsensä kanssa ja sinut niissä omissa nahoissaan. Että kuitenkin on sellaista niinku jaksamista, en mä 20 haluaisi ollakaan. Ja sitten se on jotenkin tosi hyvä, että rupeaa löytyy semmoiset omat juuret ja tietää kuka on. Niin, mä luulen, että sä voit jakaa tämän ajatuksen kanssa. Voin, ja mun mielestä aika hyvin sanottu se, että löytää ne omat juuret, niin löytää, ehkä uskaltaakin löytää ne omat asiat, sellaiset, mitkä on ollut vähän jossakin piilossa, ja uskaltaa tuoda niitä omia niin kuin toiveita ja muita asioita esille. Ja kun on nähnyt sitä elämää jonkun verran, niin semmoinen sisäinen rauhakin alkaa vähän niin kuin löytymään tässä iässä, että se on semmoinen voimavara myöskin, että se on ei missään nimessä huono ikä, erittäin hyvä ikä ja paras ikä tässä kohtaa. Joo, ja mä luulen, että sulla on niin, kuin niin hurja tuo sun tarina, että semmoinen ylipäätään kiitollisuus elämää kohtaan, että saa olla tässä ja elää normaalia elämää, niin varmaan on aika suurikin tänä päivänä. Mä en edes tiedä, että mistä meidän pitäisi niin kuin lähteä liikkeelle, mutta niin, jos sä niin kuin omin sanoin kertoisit ihmisille, niin minkälaisen matkan sä oot tässä joutunut kulkemaan läpi viime vuosien aikana? No, se voisi ehkä lähteä siitä, että 2008 musta tuli yrittäjä ja siitä lähti semmoinen kova työnteko myös, mutta semmoinen jonkunlainen etsiminen, itsensä etsiminen. Ja sitten pari kolme vuotta kerkesi tehdä töitä ja sitten tuli tämä kuuluisa maailman pysäyttävä juttu. Ja sitten se alkoi tavallaan se tietynlainen stressi tulla ehkä pikkuhiljaa hiipimään niin kuin sen, että miten se yritystoiminta ja miten sen kanssa niin kuin menee ja se jonkunlainen ihmisten suhtautuminen kaikkeen ja semmoinen tietynlainen pelko ja kaikki, mitä ihmisillä niin kuin oli, mitä en itse kyllä hoksannut ehkä missään niin kuin ollenkaan siis, että se on niin voimakasta joillakin ihmisillä. Ja sitten kun siitä alkoi tulla kauheasti kaikkea uutisia ja muuta, ja sitten alkoi itselläkin tulla vähän semmoinen niin kuin hämmennys kaikesta, että mitä tässä nyt tapahtuu. Ja sitten meillä oli tosi pitkään toiveena saada toinen lapsi. Mulla on siis kohta 6 vuotta täyttävä tytär. Ja sitten ne mun terveysasiat oikeastaan siitä lähti, eli 2021 syksyllä tai oikeastaan loppuvuodesta. Ja mulle tuli tällaisia niin kuin naisen elämään ehkä kuuluu, kun lasta yrittää, niin tosi vaikeita keskenmenoja. Ja yksi oli sellainen, että mä kaaduin kotona meidän portaissa. Ja se oli aika semmoinen ikävä tilanne noin niin kuin muuten. Ja sitten seuraava kesä tuli siitä, 2022 kesä. Ei kun 2021, anteeksi, kesä oli se. Nyt mä sekoitan nämä vuodet, että nyt on 2023. Niin sitten se viimeinen semmoinen kehollinen niin kuin romahdus tuli silloin kesällä, kun se oli kolmas keskenmeno jo peräkkäin. Ja sitten mun kroppa alkoi olemaan niin väsynyt ja niin tiltissä ihan siis kaikesta jo niin kuin siitä fyysisesti, mutta mä olin henkisestikin kyllä tosi loppu. Ja mulla oli sitten tämmöinen kortisonilääke, joka aiheutti niin kuin ikään kuin sen, että mä itse lääkitsin itseäni
välillä vähän liikaa sillä, koska en tiennyt aina, että mistä johtuu niin kuin mikäkin juttu kehossa ja kaikki oli niin kuin vähän mullimalliin ja sitten tuli se minun kuuluisa syksy. Syksy sitten ja minun tarina alkoi silleen, tämä minun sairastumistarina tai selviytymistarina niin, että mulla lähti toinen jalka kokonaan alta. Mulla ei toiminut niin kuin oikea jalka ollenkaan. Ja siis se oli tosi pelottavaa ja tosi hämmentävää, että mitä mulle tapahtuu, että miksi mun jalka ei toimi. Ja sitten mulle tuli korkea kuume ja mä mietin ensin siinä kohtaa, että onko mulle joku infektio niin kuin tullut jostain haavasta tai jostakin. Ja sitten mä 3 kertaa mulla kävi kotona ambulanssi ennen kuin ne otti minut mukaan sinne niin kuin hoitoon. Mulla oli siis oikeasti tosi vaikeita. Mä kävelin, pidin seinistä kiinni, kun mä kävelin kotona ja mulla oli tosi kova kuume. Ja se kortisonin vuoksi tuli vaikea semmoinen kortisoni niin kuin tavallaan hypokortisolismi, eli tämmöinen vaikea kortisolin puute, joka aiheuttaa siis ihan kauheita asioita elimistössä. Ja oikeastaan 3. kerralla sitten niin mä sanoin, että mä kuolen tänne kotiin, jos te ette ota mua mukaan. Ja se oli varmaan niille sellainen, että oli oikeastaan pakko. Ja mä olin siinä vaiheessa, mulla alkoi olla jo vähän semmoista hengitysvaikeutta ja yskää ja muuta. Ja mullahan sitten todettiin siellä sairaalassa tämä kuuluisa korona. Ja mä sitten menin semmoiseen eristyshuoneeseen siellä päivystyksessä, siellä, niin kuin siellä sairaalassa. Ja siellä mä olin yksin siellä huoneessa eristyksissä hengitysvajeen kanssa ja syke taivaissa. Ja se oli siis, mä en oikein muista ihan kaikkea, mitä siinä huoneessa niin kuin tapahtui. Ja sitten siinä ei mennyt kuin 1,5 päivää, niin mut kiidätettiin sitten keuhko-osastolle, koska mulla alkoi tippumaan toi happisaturaatio niin paljon, että keuhkot ikään kuin teki semmoisen laman, että ne niin kuin alkoi pikkuhiljaa se toiminta sieltä niin kuin sammumaan. Ja mä muistan, että mulla oli kaiken maailman virityksiä, oli vaikka mitä hengityslisähappilaitteita ja kovia kipuja oli niin kuin kropassa, siis tosi kovia kipuja, siis ihan että sain tosi voimakkaita lääkkeitä siis suonen kautta ja oli katetrit ja oli kaikki sydänlätkät ja oli verenpainemittarit muistaakseni molemmissa käsissä ja 4 päivää olin siellä keuhko-osastolla, mutta kun mikään ei auttanut, niin minut siirrettiin teho-osastolle 29. päivä, muistaakseni lokakuuta, joo, se oli niinku 29. lokakuuta ja sitten mä olin siellä teholla eristyksissä. Eli siis mä olin koko ajan eristyksissä, niin siellä ei päässyt kukaan mun läheinenkään käymään siellä osastolla ollenkaan. Ja sepä se onkin, että miten tästä lääketieteestä niin kuin puhuisi, niin tietenkin puhun siitä siis tosi hyvällä, koska mun henki on pelastettu siellä. Mutta se tavallaan se toiminta siellä teho-osastolla oli aika karua. Siis että sullehan tulee semmoinen olo, että sulla on joku tosi vaikea tarttuva rutto, kun siellä on ihmiset niissä isoissa asuissa, hoitajat siellä osastolla. Toki teholla ollaan silleen, että siellä on aina hoitaja sun kanssa. Siellä ei olla ikinä yksi. Siellä ollaan ikään kuin kriittisessä tilassa koko ajan. Ja mä kerkäsin olla siellä teholla sitten 10 päivää siinä niin kuin siellä eristysosastolla. Ja mua yritettiin silloin kovasti kuntouttaa, kun mun keuhkot alkoi tehdä. Ja sellaista, että mulla saattoi olla happisaturaatio 70 vähän päälle. Eli kun normaali ihmisellä se on 95 päälle, niin mulla se ei todellakaan ollut sitä, vaan se oli sen happikoneen tai näiden lisähappien varassa aika paljon se mun hengitys jo siinä vaiheessa. Ja voit kuvitella, että siinä kohtaa, kun ei tule happea elimistöön kunnolla, niin ei siellä toimi oikein niin kuin lihakset eikä muut kunnolla. Ja muisti alkaa temppuilla siinä kohtaa tosi paljon. Ja sitten semmoinen muistan, että sain tosi paljon voimakkaita kipulääkkeitä, siis voimakkaampaa kuin morfiini niihin kipuihin. Ja olin siellä aika tööt. Mutta muistan sitten muutaman sellaisen niin kuin
vaiheen, että siellä kävi monta eri lääkäriä aina jututtamassa mua ja kysymässä mun vointia, ja yksi semmoinen lääkäri sitten sanoi ihan suoraan mulle tälleen, että kun sinulla ei ole näitä koronarokotuksia, niin luultavastikaan keuhkojen siirto ei sinulle onnistu. Ja minä olin siinä vaiheessa, että ai minulta viedään keuhkot, että kuolenko minä tänne ilman niitä keuhkoja. Ja sitten mä vaan huusin sille, muistan sille lääkärille sanoin, että et sä vois sanoa mulle tollaisia asioita, että mä en saisi teiltä keuhkoja, tai että jos mä en ole tehnyt jotain tuommoista ratkaisua, niin sitten multa evätään kokonaan niin kuin, tavallaan se hoito. Ja se oli karua, koska mä sitten muistan, että mä soitin mun äitille tosi hädissä, että jos minä tänne kuolen, niin tämmöinen on syy, ja tiedätte, ja se on aika karua niin kuin varmaan niin kuin vanhemmalle siis kuulla se, että sinne ei pääse ollenkaan. Mä rupean itkettämään. Sinne ei pääse, eikä ehkä kukaan ole tulossa sanomaan sulle niin kuin hyvästä ja muuta kuin puhelimessa. Ja sitten mun lääkäri tuli sanomaan mulle 10. päivä illalla, marraskuun 10. päivä, että mut pitää nukuttaa, et ei ole vaihtoehtoja enää. Ja 11. päivä sitten tuli, se on itse asiassa enkeleiden päivä, mikä on mulle siis tosi tärkeä päivä, se 11. päivä marraskuuta. Ja mä muistan vaan sen, että mä kysyin siltä lääkäriltä, kun se sanoi, että sut nukutetaan ihan just. Mä valmistelin sitä, niin mä sanoin, että enhän mä kuole. Niin se sanoi, että et kuole. Ja mä niin kuin ikään kuin siinä kohtaa päätin, että mä en kuole sinne pöydälle. Tai sinne teho-osastolle. Ja sitten mä sain trakeostomia tähän kaulalle sitten. Ja sitten mulle tuli jossain vaiheessa vaikea ilmarinta tuonne keuhkoon. Mulla on puhkastu siis täältä kylkivälilihaksista. Poistettu semmoinen ilmarinta keuhkoista, mikä tuli siinä jossain vaiheessa siinä hengityskoneessa ollessa. Eli reikä siis keuhkoihin, joka täyttyi sitten liialla ilmalla. Aiheutti sitten sydämelle hallaa ja sydän hakkas kovaa ja laitteet huuti täysillä. Eli siis ei, jos minun sydän olisi pysähtynyt, niin minua ei olisi enää elvytetty tähän maailmaan takaisin. Ja mä olin lähes 3 viikkoa siinä hengityskoneessa. Ja siinä ajassa on aika paljon ollut siellä kaikkea, mitä on mun äidiltä ja läheisiltä kuullut. Ja sitten muistan, kun mut herätettiin, mä muistan, kun mua aloittiin herättelemään sieltä, kun tilanne oli niin kuin jo sitten kääntynyt jossain kohtaa paremmaksi, että mun keuhkot alkoikin toimimaan siellä. Ja mä tiedän, että sen aikana, mennään tähän varmaan tarkemmin, mutta siis sen aikana tehtiin tosi paljon kaikkia etäenergiahoitoja ja reikiä ja rukouksia ja kaikkea, kun mä olin siellä sairaalassa teholla. Ja sitten muistan, kun mua alettiin herättelemään siellä teholla, ja mä en voinut puhua, enkä mä voinut liikkua, mutta mä vaan kattelin ympärilleen ja ajattelin tosi paljon, että okei, että mä oon täällä, että mä heräsin tästä, että eihän se suunta ole kuin ylöspäin, että kyllä mä paranen täältä. Ja sit mä aloin silleen muistaa asioita, että mulla ei toki niin paljon lääkityksiä vielä siellä kehossa, että mä en nähnyt kunnolla, eli siis mä en niin kuin nähnyt, enkä mä voinut puhua, enkä mä voinut liikkua. Mä olin tavallaan niin kuin ihan täysin muiden varassa siellä. Mulla meni nenämahaletku ja ravinto meni sitä kautta, lääkkeet sitä kautta. Ja mä olin tosi paljon laihtunut, yli 10 kiloa. Siis mä olin ihan semmoinen luuranko siellä. Sitten muistan aina hoitajia, kun ne tuli mulle sanomaan, että nostetaan sua vähän pystyyn ja nostetaan sua tommosella telineellä. Siellä katossa oli semmoinen niin kuin ikään kuin valjaat, jonka avulla mua nostettiin sit pyörätuoli aina istumaan ja mä sain hengittää siellä pystyasennossa. Pikkuhiljaa päivä päivältä mä pystyin liikuttelemaan mun käsiä ja jalkoja ja ne alkoi niin kuin ikään kuin ne hermot sieltä jotenkin löytää toisiaan. Sitten mun läheisiä pääsi käymään siellä, muistan, että mun mummo, iäkäs mummo tuli
tuli mun äidin kanssa käymään siellä. Ja se on, siitä se lähti se minun paranemisen niin kuin taival sitten, mutta noin 10% oli sitä mun omaa keuhkokudosta jäljellä enää siellä. Ja nyt mä oon tässä, mutta paljon tietenkin on tapahtunut siitä sitten siihen niin kuin tähän päivään, mutta haluat varmaan kuulla nekin, mutta tämä herkistää mua itteeni, koska siitä on jokunen aika, kun mä oon tästä kellekään puhunut tälleen mitään tai sanonut, että mikä oli se niin kuin tilanne, mutta tosiaan se virus mulla todettiin, mulla otettiin paljon verikokeita siis päivittäin ja mä en muista, oliko siellä joku ihan tämmöinen niin kuin bakteerikin, joka sitten aiheutti sen pneumonian, eli sen keuhkokuumeen. Eli keuhkokuume oli mulla tosi voimakas. Mutta siitä se sitten lähti se paraneminen siellä teholla. Ja mä olin 2,5 kuukautta sairaalassa niin kuin yhteen soittoon. Ja teholla oli 47 päivää. Eli aika pitkä aika olla teho-osastolla. Joo, tämä kyllä vetää niin kuin mutkin sanattomaksi ja olisin ehkä itsekin saanut tähän Nessun ottaa kuuntelemaan sua. Joo, aika hurja tarina niin kuin, ja pienen lapsen äidille vielä niin kuin käydä läpi. Ja ehkä mä niin kuin ajattelen, että nyt meidän on helpompi puhua näistä asioista, koska tässä on jonkin verran jo vettä virannut ja sä oot elävien kirjoissa, voit kuitenkin hyvin tänä päivänä ja nyt tämä maailma käy läpi niitä haavoja, mitä syntyi tuossa viimeisen 3 vuoden aikana, niin musta on tosi tärkeää, että me pystytään tänä päivänä puhumaan näistä asioista. Mutta sä oot niinku se kuuluisa rokottamaton, joka päätyi teho-osastolle. Se on tämä sun tarina. Ja, kyllä. Ja se on tosi hurja. Ja kun mä muistan, ja juuri kun puhuit että yrittäjä taustalta oot, niin sä olit ensimmäisiä ihmisiä, joka tuli mun maailmaan, joka esitti kriittisiä ääniä niistä niin sanotuista koronatoimista ja ylipäätään siitä meiningistä, mikä oli meneillään, että sä olit kyllä hurjan rohkea. Että mulla meni melkein niin kuin vuosi siinä sillä tavalla, että totta kai mulla oli omia ajatuksiani asioista ja mä haluan sitten niin kuin kertoa mun taipaleista, koska mulla on ollut terveysongelmia ja mulla on ollut immunosupressiivinen lääkitys lähemmäs 10 vuotta ja mä olisin saanut ensimmäisten joukossa ne piikit. Että niin, mä oon niin kuin käynyt sen kanssa niin kuin oman semmoisen, koska mä jouduin 10 vuotta sitten niin kuin miettimään sitä asiaa, koska mullahan on ollut se tieto silloin, kun mulla oli se lääkitys, että jokikinen influenssakausi voi olla mulle viimeinen. Eli siinä on aina se mahdollisuus, että se tulee niin pahana, että toi odottaa minua. Ja mä oon tehnyt sen kanssa tosi ison semmoisen mentaalisen työn sen asian kanssa siinä, että antaudunko mä sille pelolle vai enkö mä antaudu. Ja niin kun se, mitä mekin ollaan juteltu tästä, ja kun mä tuossa kuuntelen sua, niin se oli aika monen sattuman summa luultavasti, että siinä kävi juuri tolla tavalla siinä hetkessä. Miten sä itse koet? Niin kun mä koen sen niin, että tosiaan kun mulla oli se toive sille raskaudelle siinä, niin mulla ei oikeastaan ollut niinku mitään väliä edes, missä mä olisin edes voinut harkita koko rokotusta, koska mä en halunnut kehoni mitään ylimääräistä sen takia, että sitä lasta yritettiin. Ja sitten kun oli niitä keskenmenoja, niin se kuormitti niin valtavasti sitä elimistöä niinku jo muutenkin, että tavallaan se ei olisi tullut kysymykseenkään edes siinä kohtaa, vaikka mä olisin sitä vaikka niinku halunnutkin tai miettinyt. Mutta mulle tuli joku semmoinen tunne silloin, kun tämä kaikki alkoi, että kun mä olin kuitenkin aika paljon lukenut siis ylipäänsä rokotuksista, miksi ne on. Mulla on se kirja esimerkiksi, missä on paljon tietoa rokotuksista. Se on se rokotus ja vaiettu tieto tai se kirja. Ja muutenkin lukenut paljon niin kuin siitä ihmisen immunologiasta ja mitä kaikkea siihen liittyy, kun meille tulee ulkopuolelta jotakin tänne. Niin mulla ei oikein ollut niin kuin semmoista tunnetta ikinä, että tämä on nyt tosi hyvä, tärkeä juttu, että tämän mä nyt tarviin. Ja sitten kun mulla oli se tunne, että tämä ei ole vaan
se oli joku semmoinen oma intuitiotunne, että tämä ei voi mennä tälleen ja eihän ihmisiä voi tuosta noin vaan niin kuin laittaa näin, mutta että mulla oli se tavallaan se keskenmeno asia ja muu niin voimakas, ja sitten mun käyhkölääkäri itse sanoi mulle tuossa joku aika sitten, kun mä häntä tapasin, että kun mä sitten kysyin, että mikä se oli niin kuin se syy, että miksi mä olin täällä niinkin vaikeassa tilanteessa, niin se sanoi, että kaikki nuo yhteensä plus, että sulla oli tosi huono tuuri. Että ei hänkään niinku, hän ei ole sanallakaan mulle niinku puhunut niistä rokotuksista sen niinku ollenkaan siellä sairaalassa ollessakaan tämä lääkäri, mutta että se niinku oma näkemys on siihen, että se oli kaikkien näiden niinku yhteissumma. Että mä en tiedä, onko siinä joku semmoinen, kun mä yleensäkin, jos tulee joku haaste tai oire tai sairastuminen tai muu, niin en harvoin sitä kysy, että miksi mulle tuli tämä. Miksi mulle? Vähän ehkä semmoinen, että miksi ei. Että jokuhan siinä on niinku syynä, että minä olen nyt tässä kertomassa tätä asiaa, että näin kävi. Ja, että en mä nyt ole mielestäni mikään niinku varoittava esimerkki, vaan se on vaan... Ihminen voi saada haavan vaikka puutarhatöissä ja saada verenmyrkytyksiä ja kuolla siihen. Tilannehan on niin, että se voi olla, se oli mun tavallaan elämän mutka tässä kohdassa. Juuri näin, juuri tällä tavalla. Ja tuosta, kun otit tuota immuunipuolustusta esille, niin mä voin kertoa siitä mun omasta tarinasta. Mulla oli varmaan silloin jo aloitettu ne biologiset lääkkeet, kun me tutustuttiin Kuopiossa, ja mähän kävin siinä ihan hirveän ison prosessin läpi, kun mulle ne käynnistettiin, niin siinähän oli kaikki, niin kun, silloin oli vielä ohjeistus, että ei kannata niin kun lasten hankintaa pohtia silloin, kun on lääkitys päällä, se, että se voi olla niin kuin infektioherkkyys voi olla erittäin paljon korostunut, kun kyseessä on niin kuin immunosupressiivinen lääke, ja se, että ihan kaikki niin kuin kausi-influenssarokotteet tulisi ottaa, ja hampaiden kunto tarkistaa säännöllisin väliajoin, ja mä olin jonkin aikaa, se kesti joku sen viikon, niin mä olin aika niin kuin suomeksi sanottuna paskana siitä, koska niin kuin mä jouduin miettimään kaikkea, mä olin sinkku silloin, niin kuin kaikki, että niin kuin kaikki sukupuolitaudit, kaikki tämmöinen, niin kuin tavallaan mulle tuli semmoinen paranoia päälle, että niin kuin voinko mä olla täällä maailmassa. Et mä olin vähän aikaa tosi niin kuin bakteerikammonen ja pelkäsin kaikkia pöpöjä ja pesin käsiä. Ja, niin kuin mä mietin, että miten mä toimin tässä. Ja mä olin onneksi niin kuin aloittanut jo henkisen polun siinä useita vuosia aiemmin, niin mä tajusin, että mä voin joko antautua tälle pelolle, tai yrittää elää mahdollisimman normaalia elämää ja olla kiitollinen niin kuin jokaisesta kuukaudesta ja vuodesta, kun mä saan elää ihan normaalisti. Ja mä kans päädyin tutkimaan, että no mitä mä voin itse tehdä niin kuin sen oman immuunipuolustuksen eteen. Ja mähän oon tämmönen kumma kaveri, että mä oon itsenäisesti opiskellut kaikkea niin kuin ravintotieteitä ja treenaamista ja sitten myös niin kuin immuunipuolustusta. Ja kun mä tajusin aika äkkiä, että ihmisen immuniteetista niin iso osa on siellä suolistossa, niin mun pitää saada se suoliston niin kuin tila kuntoon, että siellä ei saa olla sitä tulehdusta. Ja mullahan oli pitkään siis sille, että mulla oli konventionaalinen lääkitys, mutta sit mä tein itse koko ajan töitä asioiden kanssa. Ja nythän mä oon niin kuin lopettanut lääkitykset, mä en tarvi niitä enää tänä päivänä, eikä mulla ole mitään oireita. Eli onko? Joo, kiitos. Et se on semmoinen, niin kuin, mä aina korostan sitä, ja tässäkin voi sanoa, että mä oon niin kuin poikkeustapaus, että mulla on käynyt niin kuin hyvä tuuri. Voi olla, mutta kyllä mä joudun miettimään, mitä mä syön, millä tavalla mä elän. Kyllä mä tiedän, että jos mä lähtisin elämään kuin pellossa, niin todennäköisesti saisin oireet itselleni tänäkin päivänä. Mä niin kuin tänä päivänä mä sanon paljon mieluummin, että mulla on herkkä vatsa, niin mikä tarkoittaa sitä, että mun on pakko pitää huolta itsestäni, mutta sehän on johtanut siihen, että en mä niin kuin vuosikausiin ole ollut niin kuin kipeänä sillä tavalla kuin ihmiset on, että mä en muista, koska mulla on ollut kuumetta.
Että mulla tulee niinku semmoisia vilustumisen oireita voi tulla, mutta mä saan aika äkkiä stopattua sen. Ja mä oon puhunutkin tällä Tube-kanavalla niin esimerkiksi paaston hyödyistä ja autofagiasta, että kun sen käynnistää, niin siinä se immunipuolustus niinku riipuuttaa itsensä ja muuta. Et meillä on niinku monenlaisia keinoja tietysti, että mä en tätä tautia myöskään, niinku, mä en nähnyt mitään syytä pelätä sitä enemmän kuin mitään muutakaan. Ja ehkä se, kun mä olin itse käynyt tämmöisen tietyn taipaleen läpi, niin sitten tämä koko maailman aika näyttäytyi tosi kummallisena mun silmään, että ihmiset pelkää niin valtavan paljon. Ja mä tiesin myös, että on aina se mahdollisuus, että se voi tulla pahanakin se tauti, mutta että elänkö mä sille pelolle? Niin mä päätin, että mä en rupea sille pelolle elämään. Mutta olen myös nähnyt sitä, että se voi tulla tosi pahana. Ja mullakin on parilla läheisellä ollut tosi voimakkaas korona ja sydänoireita jälkitautina ja muuta, niin kyllä mullakin niinku, välillä mä niinku pohdin, vaikka mäkin olen pitänyt ääntä asioista, että onko mä oikeassa. Ei mulla mennyt päivääkään silleen, että mä olisin niinku ihan absoluuttisen varma asioista, koska niinku mä joudun niinku kyseenalaistamaan myös itseni, että onko mä voinut olla väärässä näiden asioiden suhteen. Mutta niin, kyllä mä nyt, kun mä katson niinku tämän kaiken tapahtuneen jälkeen tätä, niin se on ollut ihan sattumanvaraista, että miten, millaisena se kellekin on tullut. Että siellä on ollut tehohoidossa niinku ihmisiä, riippumatta siitä, että onko ollut se rokotussuoja vai ei. Kyllä. Joo, ja se, mitä mä itse muistan kuitenkin sieltä ajalta, mä olin kuitenkin 2 viikkoa niin kuin ihan täysissä järjissäni siellä teho-osastolla vielä, ennen kuin mä sieltä pääsin pois, niin kyllä siinä ajassa kerkee aika paljon tarinoita siellä kuulla. Että se tavallaan se mielikuva ehkä siitä ihmisillä on teholla, että siellä ollaan vaan tajukankaalla. Ja eihän siellä mitään tajua. Eihän se nyt tietenkään niin ole koko ajan, vaan kyllähän mua kuntoutettiin siellä niin kuin aamusta iltaan ja nukuin yöt. Eli käytännössä elelin ihan päivän normaalisti siellä, mutta niitä sängyssä, niin kyllä siellä kuuli ja näki ja minkälaisten juttujen takia ihmiset sinne tulee. Siis että siellä ei ole kuin paperiverhot siellä niin kuin tavallaan sänkyjen välissä, että ei siellä ole yksi huone, missä siellä ollaan, vaan siellä ollaan niin kuin aika monta potilasta ikään kuin siinä samassa tilassa, niin ei sillä ole väliä, olitko sinä rokotettu tai et. Kyllä siellä oli niin kuin kaiken, varmasti kaikista lähtökohdista tulevia ihmisiä, kellä on ollut niin kuin mitään tahansa. Että se yleistys, mikä tässä on ehkä niin kuin ollut, mikä silloin alkujaan tuli, kun alkoi nämä rokotukset pyörimään, niin se oli, mä en muista mun omaa elämäni aikana, että olisi niin, niin voimakasta sellaista puuttausta ollut niille niin kuin rokotuksille ja ajanvarauksille, ja niin kuin, että niistä puhutaankin niin paljon. Että tavallaan se mun työkin, mitä se oli, niin en mä esimerkiksi, nyt mä puhun mun terveysasioista tässä, mutta aika niin kuin, se oli hyvin erikoista, että kun asiakkaita tuli ja meni, niin melkein ensimmäisenä ollaan ovella sanomassa, että olin ottamassa sitä koronarokotusta ja nyt parin viikon päästä olisi toi. Tai tietysti sille, että se oli niin, kuin niin avointa se juttu, että siitä saatiin semmoinen mörkö, mutta siitä saatiin myös semmoinen valtavirran, tiedätkö, semmoinen, kun kepin päässä on purkkana, niin sitä seurataan. Niin se oli vähän niin kuin semmoinen tavallaan se koko juttu, että mä oon aina ollut vähän kapinallinen niin kuin pienestä asti moniin asioihin. Mulla on ollut oma mielipide, vahva, mutta semmoinen lempeä mielipide. Nyt mulla oli vähän vahvempiakin mielipiteitä. Ja ajattelin, että syteen taikka saveen minä puhun näistä ääneen, näistä asioista. Mitenkä ne on mun mielestä. Ja miten mä oon niistä kuullut. Niin tavallaan se, että se on rohkeutta, se on jonkun mielestä tyhmyyttä ollut, tai se on jonkun mielestä niin kuin väärin tai mitä tahansa, mutta se oli mun oma näkökanta ja mielipide, ja edelleenkin seison niiden asioiden takana, vaikka mä siellä olin siellä sairaalassa. Eli niin sanotusti tämä kokemus ei muuttanut sun mielipiteitä esimerkiksi tämän taudin tai niiden piikitysten suhteen, eli vai jäikö sua kaduttamaan? Jäikö sä miettimään asioita? No ei, mua ei kaduta se, että mä en ottanut niitä rokotuksia. Vaan mua ehkä mietityttää se, että
miten se virus on niin voimakas ollut ja miksi sitä niin kauhean tiiviisti on testattu siellä ja miten se loppupeleissä niin kuin toimii se testaus. Ja siis tällaiset asiat mua mietityttää edelleenkin. En mä niitä siis päivittäin todellakaan mieti, mutta se edelleenkin, että nykyisinkin ihmisillä, jos on flunssa, niin tiedän tapauksia, ketkä edelleenkin itsensä testaa, mikä flunssa se on. Ja se mua vaivaa, että miksi, mikä siinä on niin, kuin niin voimakasta, mistä se on lähtenyt niin kuin koko juttu, mistä se virus on lähtenyt ja miksi se on lähtenyt ja kaikkea. Että enemmänkin mä oon huolissani ja mua mietityttää se, että niitä piikkejä, vieläkö niitä annetaan. Että miksi niitä annetaan. Tavallaan, että se on mulle se isompi kuin se, että mitä minä miettisin, että en mä voi miettiä tekemättä jäänyttä asiaa, mitä mä oon jättänyt tekemättä, vaan miettinyt niinpä, että tämä oli tämmöinen edelleenkin tämä minun elämän tämä tarina tässä kohdassa. Ja nyt mä oon tässä kuitenkin niistä asioista kertomassa, että voi olla, että tietenkään en olisi, mutta oon. Joo. Se on mulla tuli tosi monta ajatusta tuossa, kun mä kuuntelin sua, mutta niin se, että toki me muistetaan kummatkin se sika-influenssa aikoinaan, niin siinähän oli vähän vastaavanlaista, mutta et mulla meni, tämähän on ihan, mä oon heittänyt tästä vitsiä, että mullahan meni koko sika-influenssa ohi silloin aikoinaan, kun mulla oli semmoinen vaihe, että mä en katsonut telkkaria ollenkaan, eikä netti ollut vielä sellainen, mitä se oli, että mulla oli semmoinen hiljentymisen vuosi, mulla oli just alkanut oma henkinen matka silloin, ja mä niin kuin meditoin ja elin ihan normaalia elämää, kyllä mä tietenkin jotain lööppejä näin, kun mä kävin ruokakaupassa, mutta mulla meni vähän niin kuin sika-influenssa ohi silloin aikoinaan. Niin, et mä muistan, että oli jotain niitä jonoja terveysasemalla, että nyt voit hakea sika-influenssarokotuksen, mutta niin, mä en jotenkin niin kuin reagoinut siihen silloin niin kuin oikeastaan millään tavalla. Ja nyt vasta niin kuin tälleen postuumisti mä oon huomannut, että okei, että onhan siinä ollut niin kuin vähän niin kuin samanlaista, että kyllähän siitä uutisoitiin melko mittavasti. Et se, mikä mua häirinnytti tuossa eniten, juuri kun on asioihin perehtynyt niin paljon sen oman terveyshistorian takia, niin se, että miten mustavalkoisena asiat esitettiin mediassa ennen kaikkea. Että onhan mäkin pitänyt ääntä, ja mä koen, että ennen kaikkea se, mitä mä oon tehnyt, että se on ollut mediakritiikkiä. Koska niin kuin, mulla oli semmoinen olo, että niin kuin ihmisille annetaan ihan käsittämättömän niin kuin yksulotteinen ja ylitoiveikas kuva asioista. Ja se ei mun mielestä niin kuin ollut oikein missään nimessä. Et ei tarvinnut muuta kuin mennä jonnekin niin kuin Eman tai Fimean sivuille ja jaksaa lukea muutamia kymmeniä sivuja, vaikka pakkausselosteita tai tuoteselosteita, niin sitten se niin kuin rupeaa selviämään se, että mikä tiedetään tällä hetkellä, mitä tiedetään suojan kestosta tai niin kuin, että syntyykö sitä suojaa millä tavalla. Niin sitten kun meille kerrotaan niin kuin mediassa ihan eri asiaa, niin se häirinnytti mua niin kuin todella paljon. Että ihmiset rakkaat, tämä ei ole näin niin kuin yksioikoinen, miten tämä teille esitetään. Mutta niin, kyllähän siinä itsekin niin tosiaan olen nähnyt niin kuin sitä, että sen on jotkut saanut tosi pahana. Joillakin se on ollut suurin piirtein flunssa. Mua on ihmetyttänyt se, että miksi mä en ole sitä niin kuin sillä tavalla saanut, tai siis mua on niin kuin mietityttänyt se, että mikä se on se tekijä siinä, että miksi se tulee niin erilaisena eri ihmisille. Se on häiriinnyttänyt mua, koska on vähän tämmöinen niin kuin tieteellinen mieli, että mikä siellä on se altistava tekijä, mikä altistaa sille niin kuin vaikealle tautimuodolle. Ja kyllä mä paljon uskon, että sillä on myös semmoisen, niin kuin, että mikä se sun kehon stressitila, se immuunipuolustuksen tila on. Onko siellä vaikka jotain matala-asteista tulehdusta suolistossa? Sitähän on tosi monilla ja ihmiset ei tiedä siitä ollenkaan yhtään mitään. Tai voi olla keliakia yliherkkyyttä tai jotain muuta. Ja siellä tosiaan, mä nyt en muista, että mikä se osuus on. Onko se peräti 80% meidän immuunipuolustuksesta on siellä meidän suolistossa? Niin sitten totta kai varmaan se enemmänkin. Niin. Niin sitten se, että jos siellä on joku toimintahäiriö, mistä ihminen ei ole välttämättä tietoinen, niin mä niin kuin ajattelen, että kannattaisiko se korjata siellä. Kannattaisiko niin kuin yrittää ottaa ne vitamiinit. Ja mullahan on ollut semmoinen suojastäkki, mitä mä oon niin kuin vetänyt tuossa koko ajan niin kuin C-vitamiinia ja N-asetyyli-L-kysteeniä, eli nakkia ja
kaikkea muuta, sinkkiä, D-vitamiinia. Kyllä. Ihan semmoinen perus, mutta niin kuin nämäkin on ollut semmoisia, että eihän näillä ole mitään vaikutuksia. Kaikkia muita flunssiahan ne kyllä niin kuin on ihan tunnetusti ehkäisy. Ja aina niin kuin C-vitamiini-sinkki-kompo on aika hyvä, jos flunssa yllättää. Joo, ja se tavallaan, että kelle se nyt tulee voimakkaampana tai kelle ei, niin kyllähän siihen vaikuttaa tosiaan se meidän immuunijärjestelmä. Siis sen toiminta mullakin oli pohjalla siinä niin monta asiaa, että ne ikään kuin se minun puolustusjärjestelmä oli jo niin kiinni korjaamassa sitä minun vauriota täällä kohdussa. Että se, ja sitten se kortisoni lääke siihen päälle, mikä sitten lamaa yleensäkin immuniteettia, kun sitä on liikaa elimistössä. Eli se keuhko lamaa, se niin kuin lamaa limaa kalvot. Niin tavallaan niin kuin kaikki se, mitä siinä oli se kuorma, niin en mä toisaalta ihmetellyt, että se tuli voimakkaana ja se tuli niin vahvana, koska mut se tuli, siis turhaa sitä on jossitella, se tuli. Ja toisaalta mä tiedän, että monet miettii sitä, että miksi et ottanut. Ja onhan minä kuullut sitä, että kuormitit sitä tehohoitoa ja niin kuin ihan kauheata ja niin kuin, miten sä kehtaat. Ja että kun sä et olisit nyt yksi piikki sinne tänne, niin sit sä et olisi ollut siellä. Niin kuin tavallaan, ihmiset on niin varmoja siitä, että jos mä olisin sen ottanut, niin mä en olisi ollut siellä. Mutta eihän sitä voi kukaan tietää. Ja tavallaan niin kuin, yhtään nostamatta esille enempää sitäkään, mutta se, että mä tiedän valtavasti ihmisiä, ketkä on ikävä kyllä todella voimakkaassa long covid-kierteessä, ja ne kaikki on rokotettuja. Niin näistä voi olla niin, kuin niin monta asiaa, että sen takia se mustavalkoajattelu tai semmoinen joko tai, se pitää ajatella, että sekä että, niin kuin monta juttua, mitä vaikuttaa ja mitä ihmisillä on, että sitä, miltä minä olen. Niin, ja mä näen sillä tavalla myös, että niin kuin terveysasiat, niin ne on jokaisen yksityinen päätös, ja se pitäisi olla sitä. Meillä pitäisi saada niin kuin määrätä kuitenkin omasta kehostamme. Jos esimerkiksi sanotaan, että mulla todettaisiin nyt syöpä, niin mullahan pitää olla täys oikeus kieltäytyä vaikka syöpähoidoista. Et mä sanon, kyllä, että kiitos tarjoamastanne avusta, mutta mä hyväksyn tämän asian tämmöisenä ja mä haluan elää täyspainotteista elämää. Mä en usko, että tämä olisi kellekään mikään ongelma, että et mut niinku pakotettaisiin niinku ottamaan sytostaatit ja menemään kemoterapiaan. Mutta tämä oli semmoinen asia, että et jollakin tavalla siitä tehtiin niinku ihan äärettömän mustavalkoinen ja nimenomaan, että ihmisiä niinku syyllistettiin omista valinnoista. Ja sä et kyllä niinku menettänyt ihan kauheana silloin syksyllä 2021, koska täällä oli aika hurja meininki täällä yhteiskunnassa silloin. Ja ihan mullahan se johti siihen, että mähän rupesin palaamaan niinku henkisesti loppuun, koska olin tavallaan, että mä puhuin noista asioista ja oli ihan järkyttävät henkiset paineet ja tosiaan lähipiirissä näin niitä vaikeita sairastapauksia pari, tai siis no ei silleen mitenkään vaikeita verrattuna suhun, mutta siis sillä tavalla, että et tosi pitkä, parin viikon sairausjakso ja sitten sydänoireet siihen päälle toista kuukautta. Niin kyllähän se oli niinku mulla silleen, että mä mietin, että niinku, onko mä ollut oikeassa, onko mä ollut väärässä. Ennen kaikkea se, niin kuin se ristiriita, missä oli, niin se oli niin kuin mulla tosi repivä. Ja sitten, mut mun oli pakko luottaa siihen sydämen ääneen, että ei tää maailma voi mennä näin. Että ei tää voi, niin kuin tää hysteerian määrä, että niin kuin oikeasti kahvila ovella joku 19-vuotias niin kuin kysyy sulta jotain, niin kuin, jotain QR-koodia sun terveydestä, että jos katsoo tavallaan sitä niin kuin oikeasti silleen, niin kuin, että pikkasen etäännyttää, niin semmoinen, että ollaanko me menty aivan sekaisin kaikki täällä maailmassa, että onko tämä nyt niin kuin meidän mielestä niin kuin normaali tapa toimia, tai oikeutettu tapa toimia. Ja mä muistan silloin, kun se tuli se passi silloin syksyllä 2021, niin mä tein semmoisen kävelyn tuolla Oulun keskustassa, oli aika kylmä vielä, talvinen ilma, ja mä en päässyt mihinkään. Mä en saanut edes takeaway-kahvia mistään. Ja se oli, niin kuin, se oli tosi hurja niin kuin se tunne, kun mä niin kuin kysyin vielä, että saisinko mä ottaa sen takeawayna mukaan.
niin ei, sitä ei myydä mulle, jos mä en esittele omia terveystietoja. Niin se oli aika uskomaton se tilanne, missä me oltiin. Ja sitten se, niin kuin se ihmisten mieliala, niin kuin, no ehkä puhutaan tästä, mennään sitten kohti sitä positiivisempaa. Mutta kun tosissaan sä olit niitä ensimmäisiä rohkeita ihmisiä, jotka puhuu noista asioista. Ja mä muistan, että sä vaan katosit sitten yhtäkkiä Facebookista ja mä mietin, että ootkohan sä saanut bännit tai jotain, niin kuin, että missähän se Jarna on. Ja sit mä näin ekat kuvat varmaan, mitä sä laitoit niin kuin teho-osastolta. Ja mä olin tosi niin kuin järkyttynyt ja surullinen myös ja lähetin ihan tosi paljon rakkautta ja voimia sulle. Ja sit samaan aikaan sit mä avaan sen kommenttikentän. Ja mä olin silleen, että eihän tää nyt jumalauta ole totta. Että niinku, miten ihmiset niinku kirjoittaa siinä tilanteessa. Että niinku, hyvä, ettei niinku toisen kuolemaa toivota. Niin semmonen, että siinä kohtaa mä kans mietin, että mihin ihan oikeesti niinku on kadonnut kaikki empatia ja käytöstavat ihmisiltä. Jouduinko sä, mä en olisi pystynyt tästä aiemmin sulle puhumaan, mutta mille se susta tuntui siinä tilanteessa, tai jouduitko sä suojelemaan itseäsi siltä? Miten sä otit sen? No kun se kuntoutusmatka mulla siinä sitten alkoi siellä teho-osastolla jo, ja sitten kun mä pääsin sinne keuhko-osastolle sitten sieltä teholta, eli pääsin niin kuin sitten teholta pois kuntoutumaan sinne keuhko-osastolle, tavalliselle osastolle, mikä oli siis ehkä elämäni parhaimpia päiviä, että sieltä pääsi pois. Ja muistan sitten, kun sain sen trakeostomian sitten sen hengitysputken tuosta kaulalta pois, ja pystyin, olikohan mulla 6 viikkoa, kun melkein en pystynyt puhumaan, melkein kuitenkin tosi pitkä aika, niin kyllä mä sitten, kun mä puhelimen käteen sain ja pystyin sitten niin kuin alkaa sitä vähän niin kuin katselemaan niitä juttuja, mitä ei niitä, mitä oli, vaan ylipäänsä olla kommunikoija ihmisten kanssa ja kertoa tilanteesta, että ei tarvitse olla huolissaan, että on täällä hengissä. Ja niin kyllähän sitä sitten, kun kotia pääsi ja niitä oli aikaa niin kuin selata ja katsoa, niin kyllähän mulle tuli semmoinen, ehkä välillä jopa semmoinen, niin kuin, siis todella vaikea ahdistava olo siitä, että miten joku voi toivoa sellaista asiaa, miten joku voi oikeasti sanoa niin ilkeitä asioita, että pienen lapsen äitille toivotaan tai sanotaan sellaisia juttuja, niin kuin, että se ihmis, mä en tiedä, onko se ihmisillä semmoinen, mä en tiedä, onko se empatiapuutetta vai onko se semmoista pelon sävyttämää jotakin vielä niin kuin tunnetasolla, mikä pitää jotenkin purkaa, että sitä ei osata muulla tavalla ilmaista. Mutta, ja sitten se some on niin helppo tavallaan, kun sä et ikään kuin anna niin täysin sun kasvoja sanoa niitä kommentteja, vaan sähän vaan kirjoitat ne ja siellä nyt on vaan profiilikuva ja sitten sä vaan kirjoitat sinne. Niin se ei ehkä tunnu niistä ihmisistä niin vaikealta edes sanoa sitä, mutta eihän kukaan sanoisi mulle kasvokkain silleen. Ei kukaan ole sanonutkaan mulle sellaista. Niin mä mietin niin kuin sitä, että nyt kun mä oon nähnyt itse asiassa joitakin niitä ihmisiä tuolla ihan kadulla tai jossakin kaupassa tai muualla, niin ne sanoo mulle ihan tälleen vaan moi, moi. Ja sit mä oon ihan vähän silleen, niin kuin mun tekisi mieli aina joskus kysyä, että ootko sä ihan tosissas, että mennäänkö vähän taaksepäin. Mutta sit mä aina mietin, että en mä jaksa niitä vanhoja enää niin kuin miettiä. Että ehkä ne itse pohtii sitä, että miksi ne on käyttäytynyt sillä tavalla ja kirjoittanut niin. Että mä toivon, että pohjimmiltaan jokainen heistäkin niin kuin miettii, miten minä ehkä miettisin siinä tilanteessa niin kuin silleen päin, että jos joku olisi selvinnyt tollaisesta, niin mä en olisi mitään muuta kuin iloinen ja onnellinen se ihmisen ja sen perheen puolesta, että se on siinä. Että tämmöinen pieni terveinen, jos katsotte tätä minun haastattelua täällä, niin toivon sydämeni pohjasta teille kaikkea hyvää. Mutta toivon myös sen, että mietitte, että jos tilanteessa olisi joku teidän läheinen tai te itse, niin miten toivoisitte, että siinä tilanteessa sanottaisiin? Joo, koska se mun täytyy sanoa, että niin kun itse tietysti niin kun, no, niin kun miehenä myös, niin kyllä mun täytyy sanoa, että mulla pisti melkein niin kun vihaksi semmoinen, tai niin kun, kun se yleisilmapiiri, mikä silloin oli,
oli aivan käsittämätön. Ja mä tiedän, että jos tätä nyt katsoo joku ihminen, joka vaikka on kirjoittanut jommalle kummalle meistä, vaikka jotain jonnekin kommenttikenttää, niin voi olla vähän vaikea olo tai voi olla, että pitänyt jo lopettaa tämän striimin katselu tässä kohtaa, koska sitä on aika vaikea oikeasti niin kuin myös kohdata itsessään, mutta kyllä mäkin olen halunnut niin kuin puhua siitä, että kun, niin kuin mä sanoin sulle tuossa ennen kuin aloitettiin, niin oikeasti niin kuin mä oon kuullut kaupassa semmoisia keskusteluja, että ne saisi viedä kuopan reunalle ja ampua. Ja niin kuin minunkin kuolemaa on toivottu ja se on ollut niin kuin, siis jossakin kohtaa tuntui, että ihmiset, jotka on tehnyt tiettyjä päätöksiä, niin ne oli niin kuin ihan täysin vapaata riistaa. Mulla on onneksi se, että mä oon tehnyt julkista työtä niin pitkään ja sitten jossain määrin niin kuin myös joutunut kohtaamaan sitä niin kuin, sellaisen pisteen, jossa sä et enää ole yksityishenkilö ja jossa susta saa sanoa ihan mitä vaan, niin mä oon niin kuin tottunut. Tämä ei ollut mulle niin kuin silleen ihan uutta ja ennennäkemätöntä. Mutta oli se musta niinku todella hurjaa, että se niinku normalisoitiin vähän niin kuin, että noita saa lyödä, että niinku ei tuu sanktioa siitä ja jopa niinku rohkaistaan siihen. Niin se on mulla niinku jättänyt tietyt jäljet ja nyt kun tänä päivänä eletään sellaista, että tämä maailma on niinku normaali uudelleen, no en mä nyt tiedä, onko tämä koskaan ollut normaali ja tuleeko tämä olemaan normaali, mutta se, että niin kuin, että mitä tuossa tapahtui, niin siitä pitäisi pystyä puhumaan sekä sitä psykologisesta puolesta, mutta sitten myös, ja mä oon tosi iloinen, että on niitä ihmisiä, jotka jaksaa tänäkin päivänä niin kuin pohtia, että miten niin kuin yrittäjiä kohdeltiin, oliko ne rajoitustoimet esimerkiksi oikeasuhtaisia. Sitä pitää jaksaa käydä läpi, se ei ole mun polku ollenkaan. Mä oon henkisen tien kulkija ja ihan vaan niin kuin terveysintoilija myös, ja mä hoidin sen oma hommani siinä, ja nyt saa niin kuin toiset tyypit jatkaa sitä keskustelua. Mutta mä toivoisin, että ihmiset katsois peiliin ja pystyis reflektoimaan niitä kipeitäkin asioita, että millä tavalla he on toimineet tuossa ajassa. Ei varmasti minunkaan toiminta, mä tiedän, että mä oon ollut hyvin ärsyttävä jossain kohtaa vaikka mediakritiikkini kanssa, ja se oli ihan itse tarkoituksellista. Koska niin kun se on se myös, että kun se tavallaan se huuto sieltä toiselta puolen voimistuu, niin kyllä se metsä rupeaa vastaan sitten myös voimakkaampaa. Että mä huomasin jossain kohtaa, että mä halusin itse niin kun myös niin kun oman hyvän olon nimissä niin ottaa vähän etäisyyttä näihin asioihin. Mutta niin. Joo, ja se etäisyys, niin kyllä se on mullekin niin kun tullut kyllä sellaiseksi niin kun joihinkin ihmisiin se on tullut vähän niin kuin ehkä luontevasti tässä se etäisyys, ja tosi moni ihminen on jättänyt yhteydenpidon minuun kokonaan siis sen jälkeen, kun se episodi tuli ja mitä mieltä minä silloin alkuun olin siitä. Että kyllähän moni niin kuin laittoi ihan kylmän viileesti välit kiinni ja poikki ja näin. Ja ne on oikeasti siis ollut läheisiä ihmisiä ja sellaisia. Niin mä aina mietin, että jos se on niin vaikea niin kuin toisen miettiä, että toisella on niin kuin mielipide. Sehän ei sitä ihmistä niin kuin, tavallaan, eihän se ihminen sikäli muutu, mutta se mielipide siellä saa kuitenkin olla. Mä muistan muutaman ihmisen kanssa, kun mä juttelin ystävieni kanssa siitä, että kun tuli se rokote, että miten, niin kuin, miten sen kanssa tehdään. Ja se oli mulle silloin jo aika luontevaa niin kuin kysyä ja keskustella siitä, että no miten, uskallatko ottaa ja vähän niin kuin, että no miksi ja niin kuin näin. Kyllä moni sanoo, että no kun sitten on helpompi matkustaa ja niin kuin pääsee jonnekin lapsen niin kuin peleihin paljon helpommin ja muuta. Sitten mä aina niin kuin tuumasin mielessäni, että okei, että rokotetaanko siinä nyt tosiaan sitä vastaan, että sä oot niin kuin vapaampi liikkumaan vai eikö siinä rokotettu vakavaa tautia vastaan. Mulle jäi niin kuin semmoinen mieli siitä, että onko ihmisillä tosiaan se paine ollut vaan niin kauhean kova joka paikasta, että sitä ei kehdata jättää tekemättä. Ja sitten kun se on tehty, ja kun se toinen ihminen, esimerkiksi minä, kun en ole sitä tehnyt, niin se on niinku tavallaan helppo se hyökkäys niinku siihen pienempään määrään, siihen ihmismäärään,
nähden, että mulla on täällä taustalla kuitenkin nämä joukot, ketkä on niin kuin ottanut sen suuri osa, niin eihän mä nyt yksin tässä ole häntä vastaan, mutta tavallaan miksi sen pitäisi olla vastaan, miksei se voi olla vaan, että no antaa ton tehdä omat päätökset, niinhän mäkin tein aina mun läheisten kohdalla. Mä muutamalle sanoin, että ootko nyt ihan varma, että elä ota, että mietin vielä, katsotaan hetken aikaa tätä juttua, mutta sitten kun ne otti sen, niin mä ajattelin vaan, että ihan sama, että se on teidän oma juttu, että en puutu asiaan. Niin tavallaan se, ne rajoitukset ja kaikki mitä oli, niin sehän oli niin, niin jotenkin hyvin raadollista ihmisiä, varsinkin yrittäjälle, kun itsekin oli yrittäjä ja kaikkea, niin se, mutta sitten siitäkin tilanteesta ollaan vissiin tultu vähän eteenpäin, mitä mieltä ihmiset loppujen lopuksi sitten oikeasti ovatkaan siitä. Kyllä mä luulen. Ja mä luulen, siis kummallistahan on se, että vielä tänäkin päivänä sosiaalisessa mediassa niin, joutuu tavallaan miettimään, vaikka me näin neutraali tämmöinen avoin keskustelu käydään, että sanotaanko me tässä nyt jotain väärää tai jotain, mitä ei saisi sanoa. Ja se on, niinku, se, on se isoin juttu tässä, että tämä veti aivan niinku uskomattomaksi myös semmoisen keskustelukulttuurin ja miten niinku yksipuoliseksi nuo asiat muuttuu. Ja se oli mun mielestä myös hämmästyttävä, että ja monet ihmiset, jotka puhu asioista ääneen, niin heillä oli aiempaa terveyshistoriaa, heillä oli perspektiiviä asioihin, oli vaikka biohakkeritausta tai niin kuin ymmärrystä siitä, että miten niin kuin ihmisen keho toimii. Niin mä en niin kuin ymmärrä, että miten sellaiset asiat, niin kuin vaikka, että C-vitamiinia, D-vitamiinia talvella. Niin nämä oli niin kuin suurin piirtein niin kuin väärän tiedon jakamista, että sä sanot tämmöisiä asioita. Ja niin kuin syy poistaa vaikka jotain julkaisuja sosiaalisessa mediassa, että eihän tämä nyt voi enää olla totta. Ja sitten jos meille on niin kuin kaikkein tärkeintä se, että ihmiset ei vaikka saa sitä vaikeaa tautimuotoa, niin eikö niiden kannattaisi myös siinä omassa elämässään sitten tehdä hyviä ratkaisuja, vaikka jättää tupakointi pois, vähentää vaikka alkoholin käyttöä, liikkua, nukkua kunnolla, syödä terveellisesti, syödä ne vitamiinit. Mihinkään tällaiseenhan ihmisiä ei niinku rohkaistu millään tavalla. Mitä mä oon tehnyt siis vuosikymmenen, että mä yritän vaan niinku pitää itsestäni huolta. Ja niin tosi monet ihmiset tekee. Niin tämä oli, tämä tavallaan, tämä puolihan leikattiin ihan kokonaan pois. Ja suurin piirtein laitettiin niin kuin ihan huuhaan piikkiin, että niin, ei, sä et pysty mitään omilla elämäntavoilla ja omilla valinnoilla vaikuttamaan mihinkään. Että tässä on niin kuin tämä yksi ainoa ratkaisu ja piste. Ja se oli mun mielestä niin kuin aivan typeryttävää. Kieltämättä. Kieltämättä tuli semmoinen, että tavallaan niin kuin, ne mitä meillä on annettu niitä ohjeita aikaisemmin vaikka siellä median puolella, niin kuin liittyen vaikka nyt on se sitten vaikka mikä vatsatauti tai epidemia tai flunssa-aalto iskee jälleen tai muu, niin ainahan siellä on niin kuin painotettu niin kuin sitä terveellisen ruoan ja hyvän unen merkitystä ja kaikkea, mutta miksi ei tässä tapauksessa sitä tehty? Niin totta kai mietityttää mua itteenikin, että mitä se media loppujen lopuksi halusi tuoda esille ja miksi ja missä kohtaa tuotiin näitä asioita, niin kyllähän se, en ole ainut, kenen kanssa, tai kuka on sitä mieltä, kenen kanssa on asioista keskustellut, että moni ei tuo sitä esille, vaikka ne olisi sitä mieltä, mutta tota, esimerkiksi Perin Sannin kanssa, hänet tunnen siis Jyväskylästä, niin tiedät varmaan Sannin, on laittanut paljon juttuja, niin joitakin juttuja aina sitten yksityisviesteen niin kuin laitettu siitä, että hienoa kun jaksat tehdä sitä ja pakkohan sen on jonkun jaksaa ikään kuin tehdä, tai ei pakko, mutta semmoinen tunne tulee, että okei, että no mä oon nyt saanut ääneni kuuluviin, niin kyllä mä jollain tavalla että haluan niin kuin jatkaa sille, että ehkä mä puhun jollekin naapurille, kun mä näen tai näin, että ei ehkä enää, mutta silloin kun se oli se tilanne niin kuin päällä, että kyllä mä niin kuin puhuin siitä ja toin sitä asiaa kuitenkin silleen niin kuin mielestäni hyvin kuitenkin neutraalisti ja sopuisasti esiin. En mä hyökännyt mihinkään tai sanonut. Joissakin varmasti postauksissa on ollut vähän kärkäs sanonut, että V-tun hallitus tai muuta, mutta siinäpä se oikeastaan onkin, että kyllä mä nyt hallitusta on varmaan vähän sanoilla niin saattanut loukata, mutta en ketään ihmistä enkä henkilökohtaisesti, että se on, siinä on ollut kyllä niin kuin pitänyt sen rajan, mutta tämä on mennyt aika pitkälle, muistan kun meille luvattiin, että jaksakaa vielä hetki.
että ei ole enää pitkä aika. Ja nyt ollaan menty siis jo yli 3 vuotta tätä hommaa, niin sekin oikeastaan vetää niin kuin ne viimeisetkin tavallaan semmoiset uskomisen rippeet, että ei tämä nyt mennyt ihan niin kuin sanoitte alkuun. No joo, ei mennyt, ja se, että mihin tämä kääntyy ja mitä tässä tapahtuu, kyllähän se niin kuin se aktiivinen epidemia-aika on ohi, mutta luultavasti esimerkiksi noi hoitohenkilökunnan rokotukset, niin kyllähän se vähän näyttää, että ne on niin kuin tullut jäädäkseen. Että kyllä. Katsotaan, mitä siinä niin kuin tapahtuu ton suhteen. Ja kun tässä tarinassa edetään, niin edetään nyt sinne, niin kuin sinne parempaa osiota kohti, ja aletaan puhua siitä niin kuin kaikesta muusta. Sä sitten heräsit tämän tehohoitojakson jälkeen, puhekyky pois, kroppa täysin romuna. Mikä sai sut tulemaan niin kuin takas? Mitä sä teit omassa mielessä? Mikä sun asenne oli? Oliko sulla semmoinen olo, että vois vaan jäädä tähän? Kävikö se sen ajatuksen läpi, sen luovuttamisen ajatuksen, vai päätitkö sä silloin jo etukäteen, että en luovuta? Päätin. Eihän mulla ollut niin kuin ikinä sitä tunnetta, että mä en täältä pääsisi pois. Mähän ootin sitä hirveästi, että mä pääsen sieltä kotiin. Ja muistan siis, toki siellä tuli semmoisia epätoivon hetkiä siellä sairaalassa, että ei vitsi, mä en jaksa tätä kuntoutuspäivää nyt tänään, voiko mä vaan nukkua tai tämmöisiä. Mutta sitten kun siellä tuli aina se, mun mielestä paranemisessa on niinku se, että mikä on tosi iso tuommoisessa ympäristössä, että siellä on niinku, semmoinen hoivasuhde tai semmoinen hoitosuhde hyvä. Eli kun siellä tulee joku ihana hoitaja tai joku ihana lääkäri, niin sähän tavallaan jo ikään kuin vähän kasvat jo siinä tilanteessa, että sä näet, että ihanaa, että tuolla tulee tuo mun lempihoitaja tänään. Ties, se on munkaan koko illan täällä. Että kun tehollakin oli, niin siellä oli aina hoitaja. Ja sitten siellä tuli muutama mun, siellä oli yksi mun tuttu, kuka hoiti mua aika paljon öisin. Siis ihan tosi läheinenkin yksi hoitaja, kenet tunsin niin jo aiemmin. Ja sitten yksi semmoinen nuorehko mieshenkilö, kuka oli munkaan tosi, tosi monena aamuna. Se teki paljon aamuvuoroa. Ja mä kun silmäni sai auki aina, ja sitten tämä kyseinen hoitaja tuli aina, ja sitten mä olin ihan silleen, että jes, että nyt varmaan niin kuin mitä kaikkea tässä tehdäänkään. Ja sille pystyi sanomaan jo sille hoitohenkilökunnalle, niin kuin, tai sille sanomaan, vaan mä kirjoitin semmoisella, mulla oli semmoinen pieni niin kuin läpyskä, missä oli kirjaimet, ja sitten mä näytin kirjain kerrallaan, että mikä sana on tai mitä minä tarkoitan, mutta tosi paljon ne luki siis huulilta sitä, mitä mä halusin sanoa, ja sitten tietenkin kännykällä kirjoitin aina välillä sitten niitä juttuja, niin kyllä siinä tuli semmoisia pieniä epätoivon hetkiä, että en jaksa, mutta ei kyllä tullut semmoista, että luovutanpa tässä. Kyllä mä halusin päästä sieltä pois ja kuntoutua, ja aina kun tehtiin jotakin kuntoutusjuttua, oli se sitten fyssarin kanssa tai se siellä päivittäin kävi, niin siis kyllähän siellä niin ihanasti siellä osastolla niin kuin niistä onnistumisista innostuttiin ja oltiin iloisia ja kaikkea, että kyllähän sekin niin kuin tosi paljon kantoi eteenpäin. Mun äiti kävi siellä paljon ja puolisoja näin, että kyllähän se, niin kuin, se hoivasuhde varsinkin siellä, kun oli hyvä, niin semmoinen luottavainen, niin siihen tavallaan se mielenvoiman valjastaminen siihen tilanteeseen aina oli helpompaa. Ja sitten jossain vaiheessa mä muistan, mä olin ollut ehkä viikon hereillä teholla, ja mä olin päässyt jo istuun pyörätuoliin semmoisen kantolaitteen avulla, niin sitten yksi hoitaja tuli sanoa mulle, että tiedätkö, että me mennään nyt suihkuun tällä pyörätuolilla. Ja mä en ollut käynyt suihkussa siis, mikä on monelle itsestään selvää, niin mä en ollut käynyt varmaan 6 viikkoa ollenkaan suihkussa, siis oikeasti. Ja sitten kun mä pääsin sillä pyörätuolilla sinne suihkuun, se oli ehkä elämäni parhaimpia päiviä ja tuntemuksia, niin kuin fyysisestikin, niin se sanoi se hoitaja mulle, kun mä tiedän, että niillä on aina hirveän kiire ja kaikkea, niin sanoi mulle, että kuule, suihkuttele ihan miten kauan haluat, mulla ei ole mihinkään kiire. Ja sit mä vaan istun siellä ja oon siellä suihkussa ja maailman onnellisimpia siellä, niin kuin, siellä se olotila. Ja sitten aina kun pääsi pystyyn, niin se oli jotenkin semmoinen, että mä oon nyt tässä asennossa ja pikkuhiljaa. Ja sitten kun mä pääsin sieltä teholta pois, niin se oli semmoinen
lottovoitto, että mä pääsen ikään kuin seuraavaan pykälään ja sieltä sitten pikkuhiljaa kotiin päin. Että kyllä se mielen kanssa työskentely oikeastaan niin kuin, se tuli vähän pakolla siinä, koska ei voinut puhua. Niin se tuli vähän semmoinen, että mä mielelläni puhuin niin kuin itselleni tuonne keholle, että kiitos jalat, kun toimitte nyt tässä, että mä pääsen nousemaan tästä ja kiitos, mutta varsinkin keuhkojahan mä kiitin tosi paljon, että ne niin kuin toimii. Ja aina kun mä sain vähän paremmin happea ja aina vähän happisaturaatio taas parani ja nousi, niin se oli aina semmoinen voiton päivä, että kyllä se sieltä lähtee. Ja sitten mä pääsin sinne keuhko-osastolle, se oli ennen joulua, se oli 15. päivä joulukuuta. Ja mä en ollut nähnyt mun pientä tyttöä 2 kuukauteen. Ja sitten tuli, olisiko se ollut 20. päivä joulukuuta, niin mä sain sen trakeostomian pois. Eli sitten mä pystyin puhumaan. Ja jouluaattona sitten hän tuli käymään siellä ja näki minut sitten siellä sairaalassa. Siitä se sitten, hän kysyi monta kertaa, että milloin sä äiti tuut kotiin, ja sanoin, että sit kun mä oon vielä vähän enemmän terve, niin sitten tuun, ja että äiti tekee kaikkensa täällä, että paranee, ja niinhän mä teinkin, mä jumppasin siinä sängyssä niin kuin pitkällään ollessaan, sit mulla oli semmonen, puhutaan elämänlangasta, niin siinä sängyn päädyssä oli semmoinen naru, mitä pitkin mä nostin itteeni aina ylös ja eikun takaisin ja taas ylös ja takaisin. Ja jalkoja nostelin ja käännyin kylkeä toiselle puolelle ja toiselle puolelle. Ja pyysin aina sitten läheisiä tuomaan mulle kaikkea vitamiinimehuja ja kaikkea, koska siellä sairaalassa ei ehkä ollut ihan sellainen parantava ruoka. Mutta sitten mä pääsin vähän ennen uutta vuotta tonne niin kuin oman kunnan terveyskeskukseen, ja siellä mä olin niin kuin 5 päivää vielä, ja sitten mä sanoin, että täällä mä en parane enää, mä haluan kotiin paranemaan. Ja sitten mä sain lisähappilaitteen, semmoisen ison laitteen, ja lisähappiviikset kotiin, ja kaikkia avustusjuttuja tänne, ja opettelin sitten kävelemään täällä kotona uudestaan. Ja siitä se lähti, kotikuntoutus liikkeelle. Kauanko sulla kesti se kotikuntoutusjakso kaiken kaikkiaan? Tai... No mulla kävi fyssari kotona niin kuin pari ekaa kuukautta. Siellä, sille, että se kävi aina kotona täällä kuntouttumassa. Ja sitten mä tein siis itse omaa toimista jumppaa täällä. Siis kotona ihan siis koko ajan jotain. Mulla oli aina vähän sellainen päiväohjelma, että mitä mä teen tänään ja mitä mä syön tänään. Sitten mulla oli 3 kuukautta se lisähappi, eli aika pitkää. Melkein 3 kuukautta oli se lisähappi, niin kun, että mä jaksoin tehdä asioita. Ja sitten se oli mulle semmoinen voitto, mihin mä itse ajattelen, että se kotikuntoutus ehkä loppuu. Että mä pääsin meidän portaat ylös, meillä on 2 kerrosta täällä. Mä pääsin itse ne portaat kävelemään suihkuun ja pystyin ajaa autolla. Niin siinä meni 4 kuukautta suurin piirtein siihen, että mä pystyin kunnolla kävelemään ne portaat. Ja ajaa sillä autolla. Eli se oli huhtikuuta suurin piirtein. Tammikuun alussa pääsin pois, eli semmoinen 3,5 kuukautta suurin piirtein. Mä kävin aina kontrolleissa, siis keuhkopuolella sitten, niin kuin olen tähän asti käynyt siis siellä. Aina kävin fyssarin luona ja puhalluskokeissa ja keuhkokuvissa, ja aina käyrät lähti menee ylöspäin niin kuin hienosti. Pitkä oli vuosi siis olla kotona ja kuntouttaa ja näin, mutta sitten mä päätin silloin kesän alussa, että mä haluan puutarhuriksi. Musta tulee puutarhuri vielä, ja sitten mä hain sinne kouluun, ja sitten mä aloitin silloin viime elokuussa koulu, eli semmoinen reilu 1,5 vuotta siitä sairaalasta pääsystä minä aloitin puutarhurikoulun. Päätin, että mä kuntoudun tässä samalla, kun mä oon täällä koulussa, ja 3 viikkoa siitä taitaa nyt tulla, kun mä sain terveen paperit sieltä keuhko-osastolta. Että on siitä niin kuin tosi, tosi onnellinen, että on keuhkojen puolesta terve. Joo, mä meinasin kysyä, että jäikö sulle siitä niin kuin jotain? Ei jäänyt. Ei jäänyt ja olisi voinut jäädä. Tai siis sanotaan näin, että
noinkin rankan niin kuin rupeaman jälkeen hengityskonehoidot ja muuta, niin on suoranainen ihme, että siellä ei ole mitään sen kummempaa. Että tilavuus on oikeastaan normaalin rajoissa, mitä tämän ikäisellä naisella, tämän kokoisella naisella niin kuin on. Ja sain luvan treenata maratonille, jos haluan, ja olen kulma tehnyt naisen työn, että olen tässä kunnossa, että kyllä niillä tuhansilla tunneilla, mitä itse olen käyttänyt tähän kuntoutumiseen, niin on ollut ihan ja sillä mielellä ja kaikella, niin varsinkin sillä mielellä, niin iso voima, että olen tässä kunnossa tässä nyt kertomassa tätä. Oot sä kyllä niin kuin, kyllähän sä tiedät sen, Jarna, mutta niin sä oot ihan uskomattoman polun käynyt läpi. Ja sä oot uskomattoman vahva, että sä oot niin kuin päässyt tähän. Tämä on vaikein podcast-jakso mulla. No, mutta tässä on ainakin tunne, että voin sanoa, että kyllä monesti kun näistä aina sitten jollekin kertoo, niin tietenkin tulee semmoinen todella iso kiitollinen hetki ja semmoinen, ne tunteet aina purkautuu siitä, että kun sitä kertoo, että mistä kaikkialta sitä on niinku oikeasti tullut. Että ei sekään, että on selvinnyt sieltä sairaalasta, vaan se, että minkälainen on ollut se matka niinku tähän saakka 1,5 vuotta vaan. Että kyllä mulla on niinku, voin vahvasti väittää, että meillä on ihan järjetön paranemispotentiaali niinku meillä ihmisillä. Että se pitää ehkä tietää vaan mistä naruista vedellä missäkin kohdassa ja niinku, en minä tiedä voiko tähdet olla kohdellaan ja kaikkea, mutta niinku se tavallaan se oma fokus pitää olla kyllä siinä paranemisessa. Että sitä pitää oikeasti haluta parantua ja haluta toimia. Ja mä vaan päätin, että mä en, jos mä olisin niinku ajatellut eri tavalla, ja säkin sanoit jossain vaiheessa, että jos sä rupesit syömään kaikkea sontaa ja kaikkea, niin kyllä sä varmaan niinku oirehtisit ja sairastusit, niin kyllä sitä niinku miettii, että kun ei polta eikä juo ja on niinku, tekee kaiken ikään kuin pitäisi meidän kehoa kunnioittain tehdäkin, niin sitten on niin kuin tässä tilanteessa, niin kyllä sitä kuule sanoa, että kun ei tarvitse enää mennä keuhko-osastolle niin käymään tutkimuksissa eikä muuta, niin täytyy olla todella kiitollinen, että on tässä. Joo, ja mähän olen tosi paljon nyt viime aikoina itse puhunut tuosta niin kuin ihmismielen voimasta ja siitä mielen ilmentävästä voimasta ja siitä meidän kyvystä myös parantaa itseämme ja vaikuttaa itseämme. Mulla oli justiinsa Maria Nordin oli tuossa vieraana ja Marian kanssa puhuttiin siitä ja puhuttiin myös siitä niin kuin kiitollisuuden merkityksestä. Ja ehkä niin kuin, mäkin täällä niin kuin itkeskelen täällä mikrofonin takana just sen takia, koska niin kuin ennen kaikkea nämä on semmoisia vähän niin kuin kiitollisuuden kyyneleitä. Että se on niin kuin niin hienoa, että sä oot tuossa niin kuin tänä päivänä nyt. Ja että sä oot niinku pystynyt niinku tulemaan takaisin sieltä. Ja se on niinku se työmäärä, minkä sä oot tehnyt, niin sehän on ihan älytön. Mutta se täytyy laittaa sisään. Ja siinä tarvii olla sekä se mieli, että sitten niinku ihan tässä niinku konkretian tasolla. Mä näen, että ne kulkee aina yhdessä. Että niin, et totta kai se on tosi tärkeää, että meillä on se intentio ja mieli oikeaan suuntaan. Mutta sitten pitää vielä tehdä töitä siihen päälle. On kyse mistä tahansa asiasta. Ja sitten kun on halu parantua, niin siinä on pikkasen niin kuin isommat panokset ehkä kuin mitä niin kuin normaalisti. Ja mä oon kyllä itse huomannut toi, niin kuin se kans kosketti, kun sä puhuit siitä, että on kiittänyt keuhkoja ja muuta, niin mä kiitin sitä mun suolistoa. Mä kiitin niistä oireista, että kiitos kun kerrot, että mä en hoksannut. Mä laitoin taas niin kuin paskaa naamaani, että et niinku elin huonosti tässä, niin se on vienyt mulla niinku eniten oireet pois. Se, että mä aina reagoin siihen ja mä kuuntelen sitä mun kehoa, niin se on niinku uskomattoman tehokas työkalu. Se on semmoinen, niinku, se
mielen niin kuin juttu, että aina sanotaan, että se mitä ajattelet, niin kasvaa. Ja se on täysin totta. Ja se, että mä muistan aina, kun mä menin niihin keuhkokuviin, niihin uusiin keuhkokuviin, ja mä mietin aina siellä niin kuin siinä koneessa maatessani, että mä ajattelin itse asiassa, minkä näköiset ne mun keuhkot on. Mä joskus itse asiassa katoinkin, että miltä keuhkot näyttää, kun ne täyttyy ilmasta, missä niillä menee verisuonia ja minkä näköiset ne keuhkot ylipäänsä on. Sitten mä aina mietin, että silleen ne keuhkot laajenee ja silleen ne niin kuin supistuu ja se ilma kiertää siellä ja miten ne keuhkorakkulat ja kaikki toimii. Niin mä mietin ihan konkreettisesti sitä, että miten ne solut siellä uusiutuu ja miten se keuhkokudos niin kuin tavallaan paranee sieltä. Ja sitten aina kun mä sain ne tulokset, niin sitten se oli se, että tässä ei niin kuin mitään järkeä, että ne on näin hyvät, että tässä vaiheessa voisi olla keuhkofibroosia, eli tämmöistä arpeumaa siellä keuhkoissa vielä paljon ja muuta. Ja kun kävin fyssärilläkin, oli aina ihan, että sähän melkein juokset siellä ja nämä niin kuin sellainen puhalluskokeet on niin kuin ylinormaalirajoja, ne on niin kuin melkein miesten lukemissa. Et kyllähän sillä on oikeastaan ratkaiseva tekijä, on se, että sä haluat parantua ja se, että sä konkreettisesti niin kuin mietit, että mitä siellä kehossa tapahtuu ja mitenkä ne, niin kuin, ne paranemisprosessit siellä menee. Ja ehkä se esimerkki on hyvä siitä, että siis placebo-vaikutus on myös niin kuin voimakas tavallaan se, että mä muistan silloin, kun mä olin siellä sairaalassa ja mä sain tosi voimakkaita, mä sain semmoisen jalkapoluneuropatian jalkoihin, eli mulla ei ollut niin kuin tuntoa mun säärissä eikä jalkapöydissä ollenkaan. Mä en tuntenut niitä yhtään, kun mä heräsin sieltä teholta. Ja mun jalat oli ihan äärettömän kipeät ja mä mietin, että se on se asento, että varmaan tehnyt sen, että ei tunne, mutta se, että kun aina kiitin niitä jalkoja ja sen jälkeen, kun alkoi se paranemisprosessi, niin mä tiesin, että mä alan niitä jotenkin hoitaa, mutta mä en halunnut kipulääkkeitä siihen, koska mä tiesin, että mä jään koukkuun niihin kipulääkkeisiin, ne on niin voimakkaita lääkkeitä, että mä en halua sitä kipulääkekoukkua ollenkaan, että mä tein jotain muuta niille. Ja sitten mä tein tätä kiitollisuusharjoitusta tosi paljon, että mä silitin mun jalkoja ja mä kiitin niistä, että ne tuntohermot alkaa sieltä niinku toimia. Ja tänä päivänä niin mulla on pottuvarpaan päällä pieni alue, mitä en ehkä silleen kokonaisuudessaan tunne, mutta kaikki muut on palautunut ennalle. Ja sekään ei pitänyt olla mahdollista siis, että ne paranee ollenkaan. Se pottuvarvaskin voi palautua. Mulla nimittäin on ollut... Kyllä se palautuu. Niin. Mulla on ollut isovarpaassa semmoinen puolittainen tunnottomuus, mikä tuli, se tuli itse asiassa paleltuman myötä. Niin se oli uskomattoman pitkä. Se oli varmasti niin kuin pari vuotta, että siihen palautui täysin. Niin kuin, en mä tiedä, onko siinä vieläkään ihan täysin tunto, mutta se palautuu. Ne hermoyhteydet palautuu siellä kyllä. Kyllä ne palautuu. Ja sitten se, mitä sanoin sitä placebosta, että se placebohan on vähän niin kuin sitä rakkautta, että niin kuin, jos ajatellaan, että lapselle tulee kaatuminen ja sitten sitä sattuu polveen ja sitten minä luottavaisena ihmisenä sanon, että no äiti puhaltaa siihen, että se kyllä paranee. Eihän se puhallus paranna sitä kipua tai vie pois, vaan se ajatus siitä, että luottavainen ihminen tekee sulle semmoisen rakkaudellisen pyyteettömän teon ja se tavallaan se sun hormonivälittäjäaineet ja kaikki tuolla aivoissa, aivokemia, rakentaa semmoisen hyvän olon hormonin sinne, joka poistaa sen kivun. Niin samalla tavallahan sä pystyt itse tekemään itsellesi kipulääkettä, siis niin kuin sinne elimistöön, ajattelemalla sit tietyllä tavalla sitä ja hoivaamalla ajatuksilla sitä kehoa. Ja sairaalassa sain muutaman vielä niitä lääkkeitä, koska siellä oli niin tokkurassa, että ei edes aina välttämättä tajunnut, mitä ne toi sulle, että otat nyt tästä sun päivälääkkeet. Niin sitten kun mä niistä eroon pääsin, niin kyllä mulla meni siinä 1,5 kuukautta, että tiedän miltä tuntuu narkomaaneista, kun ne käy vierotusoireita läpi. Mutta olen onnellinen, että niitä ei ole minkäännäköisiä lääkkeitä. Muistan, että yksi mun läheinen ihminen sanoi mulle, että kenen kanssa mä en ole ollut enää tekemissä, niin se sanoi mulle, että kun sä oot niin väärin niin kun tätä hoitanut tätä asiaa tämän jälkeen, niin sit mä oon oikeasti sitä mieltä, että mä oon hänen mielestään väärin parantunut. Että mä en olisi näin voinut parantua, vaan mun olisi mennyt parantua etenkin muuten niillä lääkkeillä tai näin. Että
En tiedä, ajatteleeko moni niin, että mä oon väärin parantunut, mutta ihan sama, mä oon parantunut. Sanakoon kukaan mitä vaan. Niin, mä en usko, että kenenkään paraneminen on niin kuin keneltäkään. Ei pitäisi olla. Joo, en jaksa siihen uskoa, mutta niin, onko sä niin kuin lääkäreiden kanssa puhunut ja kertonut näitä asioita? Onko sä käynyt keskusteluja heidän kanssaan? Tai mitä he on sanonut kyllä tuohon sun paranemisprosessiin? Kyllä mä oon sanonut mun keuhkolääkärille itse asiassa ja sille mun fysioterapeutille siellä sairaalassa. Niin kyllä mä oon heille niin kuin puhunut, mä muistan se fyssarikin sanoi mulle muutaman kerran, kun me sitten tavattiin, kun me 3 kertaa vielä silloin viime vuonna. Niin hän sanoi, kun mä sitten kysyin, että mitä sä oot tehnyt, ja mä sitten sanoin, että mä oon paljon lukenut tämmöisistä mielenvoima-asioista ja tehnyt hengityslaitteilla harjoituksia ja syönyt raakaruokaa ja juonut vihermehuja ja ajatellut paranemista tosi paljon ja jumpannut ja kaikkea, niin sanoin, että tee ihan mitä vaan, kunhan sä niin kuin paranet, tee hyvä, että teet kaikkea. Vähän niin kuin, että hyvä, että teet kaikkea. Että se ei ole vaan se yksi suunta, koska sehän ei välttämättä auta se yksi asia, vaan ne kaikki niin kuin yhdessä. Ja tietenkin kävin sairaalassa tutkimuksissa, niin se auttoi mua, että mä sain taas niin kuin tietää, että ne toipuu. Auttahan nekin tietenkin siellä. Eihän lääketiede tässäkään kohtaa ole sulkenut mitään pois, vaan että se on ollut vaan niin kuin täydentävä asia kaikessa tässä hommassa. Että, ja lääkäri sitten vastasi mulle tälleen, että myös jotenkin näin sanoilla, että hänelle se on ihan se ja sama, millä sä oot parantunut. Mutta sä oot tehnyt niin ison työn, että jotainhan sä oot tehnyt niinku oikein, että sä oot parantunut tälleen. Että hänellekin on vähän niinku se ja sama millä, mutta jatka samaan malliin. Että ei kukaan ole missään, että ei tommosella, ei toi ole mitään auttanut. Vähän nehän on kannustanut mua, että toihan on huippua, että ihan sama millä sinä oot. Mutta että ei ole sille ehkä niin kiinnostunut ollut, että onko se nyt ollut akupunktiota vai osteopatiaa vai mitään. Mutta niinku tietävät ne mun niinku tavallaan sen ajatusmaailman, että tykkään vaihtoehtoisista ja täydentävistä hoidoista, ja ne on niin kuin tukena. Joo, ja mä niin kuin näen sillä tavalla, että eihän niin kuin täydentävät hoidot, niin eihän ne ole millään tavalla pois, jos ihminen saa siitä itselleen, niin kuin kokee saavansa siitä, niin mä en ymmärrä, että miksi se ei voisi olla vaikka niin kuin konventionaalisen hoitolinjan ohessa. Niin mä en niin kuin ymmärrä sitä asiaa, että miksi ei, kun saahan ihmisellä olla vaikka mikä tahansa usko myös. Eihän sitäkään niin kuin kritisoida, että jos sä saat vaikka rukouksesta voimaa, niin en ymmärrä sitä koko ajattelumallia, mutta mä nyt en ymmärrä montaa muutakaan asiaa tässä yhteiskunnassa, niin ei se silleen ole mitenkään uutta. Ja tohon mä voin sanoa katsojille ja kuulijoille, että niin, mä oon aiemminkin puhunut siitä Joseph Murphyn Alitajuntasi voimakirjasta, niin se on semmoinen, mun mielestä se on semmoinen niin kuin, tavallaan vähän niin kuin aapinen näihin asioihin, että se on aika helppo lähestyä sitä kautta, ja se Murphy lähestyy aika silleen psykologisesti, vaikka siinä on semmoinen paljon syvempikin taso, niin se, että se puhuu siitä niin kuin myös niin kuin aivojen teettatilasta, jossa me pystytään niin kuin uudelleen ohjelmoimaan meidän alitajuntaa, ja kuitenkin alitajunta ilmentää se yli 80% tästä meidän todellisuudesta, että eihän tietoinen mieli ole kuin vähän vajaa 20%. Niin kuin me saadaan sinne alitajuntaan nimenomaan vaikka mielikuvan harjoitteena, että sä lähdet parantamaan sitä jotain tiettyä juttua kehossa, niin se lähtee se sun keho ilmentämään sitä paranemisprosessia. Ja se Murphy avaa sitä erittäin hyvin siinä kirjassaan, ja siitä on paljon syväluotavampia teoksia olemassa tämän aiheen ympäriltä, mutta se on semmoinen, että jos ensimmäistä kertaa lähtee näihin tutustumaan, niin se on semmoinen, mitä mä oon suositellut, että sen voi niin kuin lukea. Oliko sulla siitähän mä voisin kysyä, että mitä sulla oli niin kuin täydentäviä juttuja? Mitä sä hyödynsit tuossa? Niin kuin, sä sanoitkin akupunktion ja... No mä en käynyt akupunktiossa, heitin sen nyt vaan tämmöisenä vaihtoehtoisena hoitona, mutta se mielihän on niin kuin meillä vähän niin kuin lihas. Sehän on semmoinen, että kun mieltä harjoittaa, niin sehän alkaa niin kuin tavallaan kasvaa ja sehän alkaa niin kuin toimia optimaalisemmin ja tavallaan toimia enemmän ja vahvistuu se mieli. Mutta mulla kävi siis se kevät, kun mä olin kotona, niin mulla kävi osteopaatti täällä kotona mua niin kuin hoitamassa kerran viikossa. Eli tosi tosi monta kertaa otin sen tänne kotiin. Ihan itse sen siis kustansin, se ei tullut minkään
sairaalan kautta, vaan se tuli ihan omasta pussista. Mutta osteopaatin kanssa opeteltiin hengittämistä uudestaan ja se hoiti tämän mun pallea-alueen niin kuin sitten tavallaan kondikseen. Ja oikeastaan ensimmäiset kerrat mullahan oli siis happiviikset vielä, mutta mä pystyin ottamaan ne aina pois sen hoidon ajaksi. Että mulla kierti happi ihan normaalisti ja se oli jännittävää aikaa, mutta se oli semmoista niin kuin niistä luopumista myös, että pikkuhiljaa sitä. Sitten mulla on yksi hyvä ystävä, kuka on perinteinen jäsenkorjaaja, niin sen luo menin heti sitten silloin kesän kynnyksellä. Ja mulla on ollut siis, mitä mä oon niin kuin ruokaa syönyt, mä oon syönyt kasvisruokaa nyt itse asiassa siis 1,5 vuotta, mutta paljon vihermehuja, ihan järkyttävän määrä hedelmiä ja homeopatiaa. Mulla on ollut homeopatia niin kuin mukana tässä kanssa tukemassa siis tiettyjä niin kuin hormonaalisia juttuja. Ja vaihtoehtoisia, en voi sanoa vaihtoehtoisesti, mutta se osteopatia ja sen korjaus. No sitten on ihan perus tämmöisiä oman mindfulnessin juttuja ja uintia ja joogajuttuja ja muuta. Ne nyt on ihan tämmöisiä perusasioita, mutta kyllä se varmaan se osteopatia ja sen korjaus oli mulle semmoisia lempeitä, mutta tehokkaita hoitoja siinä kohtaa. Että ja sitten itse asiassa mä kävin tuossa viime vuoden puolella tuolla virolaisten veljesten, siis Harri ja Ilkka Virolaiset, niin mä kävin niiden semmoisella semmoinen mielenvoimapaja, jossa kävin sitten sen mun jäsenkorjaajan kanssa, niin sieltä sai sitten taas vähän uusia näkökulmia tähän mieliasiaan vielä. Ja mun mielestä se mielenvoimakin on yksi semmoinen täydentävä hoito, jos ajatellaan, että tietenkään sitä ei kukaan välttämättä ohjaa, mutta sitä voi itse opetella. Ja sitten ihan se hengitys, että mulla oli sitten Marketta Manninen, kuka on sen hoitava hengitysmenetelmän kehittäjä, niin Marketta auttoi mua sitten sen kevään näissä hengitysasioissa myös. Mitään. Joo. Että monta juttua oli niinku mukana, mutta mikäänhän ei sulje mitään pois. Että kyllä kaikki oli niinku tarpeellisia. Joo, ilman Hoitoja. Muuta. Ilman muuta. Mm. Ja sä tuossa sanoitkin aiemmin, että silloin kun oli se kaikkein synkin vaihe meneillään, niin sanoit, että ihmiset lähetti niinku rukouksia ja myös niinku energiahoitoa, että sitä tuli niinku myös muualta sulle sitä voimia sinne. Haluatko siitä sanoa jotain? No, mun mummo on semmoinen hyvin rukouksellinen ihminen ja muistan, että hän kun tuli käymään, kun mä olin herännyt sieltä teholta ja hän asuu tuolla Mikkelissä ja hän sitten sanoi, että kun hän kertoi tästä mun tilanteesta, niin se oli kerännyt siis se viesti yli 500 ihmistä siis heidän niin kuin, tämmöisestä jostain piiristä, ketkä oli tehnyt mulle tämmöisiä etärukouksia. Ja sitten mulla on tässä lähellä yksi mun entinen kollega, niin se on nykyisin energiahoitaja, niin ne oli tehnyt tämmöisiä aina yhteisiä energialähetyksiä, siis tämmöisiä niin kuin ikään kuin energiapiirejä, ja ne oli lähettänyt sitten yhdessä niin kuin sitä, tehnyt sitä energiahoitoa mulle sinne sairaalaan siellä teholla ollessa, niin kuin nukutuksessa ollessa. Ja sitten yksi mun kampaaja, niin hän on kanssa tämmöinen niin kuin hyvin vaihtoehtoinen reiki-ihminen, niin oli reikihoitoja tehty sitten etänä. Myöskin häneltä sai itse asiassa ihanan paketinkin sinne silloin sinne keuhko-osastolle, kaikkia enkelijuttuja ja kaikkea, niin mä luulen, että ne on myös isolta osaltaan, kun me ollaan joskus, mä en muista mitä mä oon kuunnellut, missä sä oot puhunut jostain tämmöisistä vähän tähtiasioista ja muista, mutta kun me ollaan energiaa kuitenkin, kaikkia semmoista yhtäläistä energiaa, niin mä uskon vahvasti siihen, että sillä kaikella positiivisella rakkaudella ja energialla, mitä sinne on tullut ja lähetetty, niin se on myös voimistanut sitä paranemisprosessia siellä hengityskoneessa ollessa, ihan varmasti. Kyllä, kyllä, vahvasti uskon siihen. Mm. Joo, ja kyllähän siitä on, niin kun, onhan siitä niin kun ihan tutkimuksiakin olemassa niin kun rukouksen voimasta ja ryhmän meditaation voimasta, että siinä oikeasti kyllä tapahtuu asioita, niin mä kyllä uskon, että sillä varmasti on ollut oma vaikutuksensa. Siihen kyllä myös, että ainakin saa niin kuin voimia sinne ja sitä niin kuin energiaa niin kuin taistella siinä hetkessä. Tai ehkä se taistelu on vähän väärä sana, mutta niin
parantuminen, sitähän se on, että se kääntyy se tila niin kuin toiseksi siellä. Nimenomaan. Mitä sulla on mielessä tässä vaiheessa? Me ollaan tässä tuommoinen vähän vajaa 1,5 tuntia juteltu. Onko mä hoksannut kysyä sulta kaikesta vai haluaisitko sä jotain kertoa vielä tähän liittyen? Varmaan se, että miten tämä niinku vaikuttaa tai on vaikuttanut läheisiin ihmisiin, tämä mun asia, niin monesti puhutaan siitä, että kun se, että nauru tarttuu ja hymy tarttuu ja semmoinen positiivinen energia niin kuin tarttuu, niin mä haluaisin sanoa sen niin kuin kaikille sen, että se on oikeasti niin, että kun se ihminen, mäkin tiedän, että kun mä välitän semmoista varsinkin nykypäivänä, tänä päivänä semmoista niin kuin hyvin positiivista, lämminhenkistä, auttavaista, niin kuin tämmöistä paranemisfiilistä, niin mä luulen, että silläkin on iso vaikutus ollut niin kuin mun läheisiin ihmisiin sillä paranemisella, että ne ehkä ymmärtää vihdoin minun niin kuin näkökantaa kaikkiin täydentäviin hoitoihin, hyvään parantavaan ruokaan. Ja semmoinen se näkövinkkeli, mikä heille on niin kuin tullut, että se on avartanut aika monen ihmisen näkemyksiä niin kuin semmoisesta, varsinkin siitä mielenvoimasta, että se ei ole todellakaan mitään puppua, vaan se on niin kuin minä olen elävä esimerkki siitä, niin kuin mun äiti aina sanoo, se puhuu aina työkavereille tuolla, kehuskelee, että näin oli. Ja tietenkin ne on seurannut sitä matkaa niin kuin siitä kun tämä oli, niin kyllä mun äitikin sanoo, että hän, niin kuin, hän uskoi siihen, kun hän rukoili tosi paljon. Ja niin kuin sitä, että älkää viekö mun ainoa tytärtä vielä. Ja niin kuin näin. Niin kyllä mä uskon, että sillä rukouksilla, siis kaikella semmoisella on niin kuin iso merkitys. Niin kyllä mun mielestä ihmisten kannattaa ymmärtää se, että tai haluan, että he oppisivat ymmärtää sitä, että se semmoinen hyvän tahtoisuus ja semmoinen oikeasti positiivisen asioiden jakaminen niin kyllä vie eteenpäin niin kuin muitakin ihmisiä kuin vaan sua ittees. Että ei ole keltään pois olla onnellinen tai onnellinen kuin toisen puolesta tai näin, että se hyvää kantaa aina eteenpäin, niin se on se, mitä haluan sanoa tää. Ja kiitos. Ja mä haluan kiittää sua, Jarna, että sä oot kertonut tämän tarinan ihmisille, koska niin kuin siksi mä halusin, että sä tuut tähän podcastiin, koska niin kuin tää on mun mielestä niin tärkeä ihmisten kuulla, tää, mitä sulla on kerrottavana. Ja mä toivon, että jos tää, niin kuin, tää podcast-jakso liikauttaa sun sisällä jotain, sulla herää ajatuksia. Voi olla, että pari kyyneltä tulee silmäkulmasta, että on ollut aika vaikea mulle juontaa. laita tämä oikeasti niin kuin jakoon, koska niin kuin mun mielestä sun tarina ja sun ymmärrys, minkä sä oot saanut noiden asioiden myötä, niin se ansaitsee tulla kuulluksi. Et se on, niin kuin, se on tosi tärkeää. Kiitos, Antti. Ja nyt kun sulla on noin terveen paperit, niin miten sun puutarhuriopinnot ja mitäs elämää nyt sitten tällä hetkellä? Miten sun kesää? No mä oon siis nyt toista vuotta tosiaan syksyllä vasta meidän puutarhurikouluun takaisin, mutta ensi keväänä siis on tarkoitus valmistua siihen. Vielä on niin kuin vuosi aikaa, mutta mä oon ollut koko kevään tuolla työterapiayksikössä Niuvan mielisairaalan puutarhalla töissä. Ja se on ollut niin kuin paranemisprosessin kannalta niin kuin mulle itselle tosi merkittävää, plus sitten se, että minkälaisessa ympäristössä ja minkälaisten ihmisten ja potilaiden kanssa mä oon saanut olla töissä siellä, niin on ollut siis ihan älyttömän ihana paikka. Ja matkuksessa Kuopion kauppakeskuksessa on avattu siis ruohonjuuri, niin mä oon nyt siellä töissä myös osa-aikaisesti myymässä näitä terveysihania tuotteita. Ja nyt sitten kesän ajan ihan vaan teen puutarhatöitä, siis ihan omia, ehkä naapurille, sukulaisille, mutta otan vähän iisimmin ja sitten syksyllä jatkan sitä koulua. Et nyt aion kesällä, tosiaan mulla on vuosi aikaa, että mä olisin elämäni parhaimmassa kunnossa fyysisesti, niin mulla on tässä nyt vuosi aikaa treenata sitten kovasti. Ja aion nyt kyllä niin tehdäkin, että ei jää kyllä siitä kiinni. Mun piti olla parhaimmassa kunnossa vähän aikaisemmin, mutta elämä tuli, mutta elämä jatkuu ja
kun sain tätä jatkoaikaa, niin ajattelin kyllä käyttää se hyödyksi, niin elää elämääni enkä suorittaa sitä. Nimenomaan. Toi on kyllä niin kuin niin tärkeä ja se on ollut mulla viime vuosia semmoinen iso ymmärrys, että elänkö mä tätä elämää vai suoritanko mä sitä. Ja myös tämä maailman aika ihan eri kautta, sitä kautta, että mulla on mennyt kaikki elämässä uusiksi. Ehkä sen myötä, että niin kuin mä tein niiden omien ehkä näkemysten ja ulostulojeni kautta itsestäni vähän silleen ruttotautisen. Niin kyllä tässä semmoinen konmaritus on tapahtunut niin kuin kaiken suhteen elämässä, niin kuin ihmissuhteet ja työkuviot ja kaikki muut, niin se on saanut mut tosi paljon pohtia, että kelle mä tätä elämää elän, miten mä tätä elämää elän, mitä mä haluan täällä tehdä. Ja niin kuin se, mä nyt en tähän niin kuin rupea tästä enempää puhumaan, mutta niin mä luulen, että tää on semmoinen aika kollektiivinen juttu ja tästä täytyy jossain kohtaa puhua, että mikä se sun elämä on ja mikä se sun päämäärä on? Koska mun mielestä meidän täytyisi saada tästä niinku irti. Ei tämä ole mikään suoritusrata, vaan jokainen päivä on ihme, kun me ollaan täällä. Kyllä. Ja mä luulen, että toi sun matka on kyllä sen, niinku, sen ymmärryksen tuonut niinku aika selkeäksi. Että niin. En pysty edes kuvittelemaan sitä polkua, minkä läpi sä oot tullut. Ja mulla oli joku kauhean järkevä ajatus tässä, mutta niin mä voisin nyt kysyä sulta kuitenkin tämän toisen kysymyksen tähän loppuun, minkä mä oon kysynyt tosiaan kaikilta vierailta, niin onko sulla jotain semmoisia ajatuksia tai mietteitä, mitä sä vielä haluaisit jättää tämän podcastin katselijoille ja kuuntelijoille tässä vaiheessa? Mulla on semmoinen ajatus, niin kuin mä tuossa viimeiseksi äsken sanoin, että pitäisi elää elämää eikä suorittaa sitä. Voi olla tietenkin päiviä, että se ei aina tunnu siltä, että olisi kauhean helppo hengittää tai ei kipupisteitä tulisi. Mutta aina kun niitä tulee, niin ajattelin se matka on niin kuin se tärkein, eikä se päämäärä, vaan että se mitä me koetaan nyt tässä hetkessä on se kaikista tärkein. Ja olisi kattos ihmisiä ja varsinkin itteensä rakkaudellisesti ja kiitollisuudella ja se elämä todellakin on lahja ja se ilma, mitä hengitetään, on lahja ja ylipäänsä se päivä ja kaikki. Niin läsnäolo ja semmoinen itsensä rakastaminen ja hetkessä eläminen on minun neuvoja kaikille. Pysykää terveenä. Nämä on kyllä hienot neuvot ja nyt mä muistin sen mun järkevän ajatuksen niin silleen, että tuolla sun tahtotilalla niin sä oot niin elämässä kunnossa vuoden kuluttua, että niin ei mitään rajaa. Mulla on kans tämmönen, ehkä tämmönen fit for 50. Mä, silloin, että se meni toi 40 ja meni ohi, niin mä nyt tässä harmaantumisen ohessa ajattelin, että mä rupean uudelleen niin kuin, tähtäämään sit sinne, että 50 onkin se niin kuin, oikeasti sit se wuhu-vaihe seuraavaksi. Niin. Kyllä. Joo, mutta siis kiitos, siis tosi ihana ollut jutella sun kanssa. Kiitos. Ihan paljon. Siis, selvittiin loppuun asti. Mua vähän jännitti, että niin kuin hajoinko mä jossain kohtaa ihan täysin, mutta niin. Kiitos tämän tarinan avaamisesta. Kiitos. Toivottavasti nähdään pian. Ehdottomasti. Ja tähän loppuun voisin sanoa katsojille ja kuulijoille, että jos sä oot tykännyt tästä mun ja Jarnan juttutuokiosta, niin paina tälle videolle yläpeukkua, ota tää mun kanava tilaukseen. Klikkaa kellon kuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista. Jos sä koit nämä meidän keskustelut tärkeäksi, niin laita oikeasti tämä video jakoon sun omissa sosiaalisen median kanavissa. Ja jätä totta kai lähtiessäs pienet kommentit. Mitä ajatuksia sulla heräsi tästä meidän juttutuokiosta ja tästä Jarnan aika huimasta matkasta? Ja voit myös kertoa terveisiä sinne tai jotain omia ajatuksia, mitä sulla on herännyt tässä viimeisen 3 vuoden aikana. Ja mä luulen, että tästä tuli vähän niin kuin laajempi kokonaisuus kuin mitä edes ajateltiin, että me sivuttiin tässä melko monia teemoja. Niin isot kiitokset tosiaan vielä. Kiitos paljon. Ja tähän loppuun totean tuttuun tapaan, että nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi! Heippa!